rauha voi olla, ehkä mä merkitsen rauhan niin kahdella tapaa. Rauha ei ole pelkästään sitä, että sä oot meditoimassa 24-7, vaan sitä, että se kaikki sun toiminta pitäisi edistää rauhaa jollain tavalla. On vaihtoehtoisesti toimintoja, esimerkiksi vaikka vihapuhe, rauhan, niin kuin tämän, vihalietsominen tai kansanryhmä, onko se kiihottaminen, on se oikea sana, niin, ne toiminnan tuloksena, kun näitä tekee, niin nehän ei edistä rauhaa millään tavalla. Sen sijaan, jos me tehdään toimintoja, jotka edistää rauhaa, niin se on mikä tavallaan itselläni on semmoinen päämäärä. Ei pakko olla semmoista suoraa konkreettia joka asiassa, että jos mä juon nyt vettä, onko sitä rauhan edistämistä, vaan, ehkä semmoisena yleisenä muistutuksena itselleni on just se. Että mä oon rauhan asialla. Niin, just näin, kyllä. Kyllä. Mä, niin kuin, mä edustan rauhaa, tai pyrkii siihen, että mä edustaisin rauhaa. Kyllä. Olisiko se? Kyllä. Mun nimi on muutenkin Khan, ja sä katot tai kuuntelet Khan Vision podcastia. Tänään mulla on vieraana hyvä ystävä Gurman. Gurman aka Guru. Ja Gurmanin kautta tänään me puhutaan uuden vuoden lupauksista, politiikasta ja ylipäätänsä, miten löytää mielen rauhan. Jää ihmeessä kuuntelemaan tätä jaksoa. All right. Nyt on kamerat päällä. What's up, Guru? What's up, muuttakin. Ei mitään, hei. Kiva olla ensiksi täällä jälleen kerran. Mä just laskeskelin, mä tuun melkein joka vuosi tammikuussa aina just ennen niin kuin puolta viikkoa tänne. Onks tää joku sattuma? En mä tiedä. Ehkä ei. Mut viimeksi kun sä tulit, niin silloin sä tulit kyllä joulun, kun me tehtiin, missä sä haastattelit mua. Ai se oli jouluna? Se oli joulun, koska joulukuun 12. päivä, tai jos sinä joulukuun alussa mä aloitin mun podcastauksen. Okei. Okay. Mun ensimmäinen episode julkaisu tai sitten kuvaus oli okay. Siihen aikaan. No, kolmas vuosi meneillään. Talvi kuin talvi. Onneksi oli lunta vielä silloin. Niin. En mä tiedä, oliko silloin. Nyt on hyvin lunta kuitenkin. Jep. Hei, mitäs sul menee? Ei mitään. Elämä on... En meillä hymyilee, vaikka onkin ollut tämmönen 20 vuosi. Mä oon töissä kaupungilla, Vantaan kaupungilla ja aloitin thai-nyrkkeilyn tossa alkuvuonna. Se on nice. Hyvä. Fitness motivates, se on ihan mukavaa päästä vähän. Sä oot tykännyt siitä, sä oot... On, joo. Thai-nyrkkeily on itse asiassa aika mukava laji. Mä harrastan kombatilla ja siellä on tosi hyvät coachit ja pääsee muutenkin niinku silleen rennosti. Ei tarvitse mitään turhia paineita ottaa siitä, että pitää lähteä tekemään jotain niinku... Onks ne muuten auki vielä? Ei oo, no tietenkin rajoitusten mukaan. Alkaa varmaan tuossa piekkoin taas, niin sit pääsee taas. Tää on tuolla pieni ihminen kuukauden mitonen joulutauko ja syönyt vaan suklaata ja en ole ollut sohvalla. Se kuuluu niin siihen jouluteemaan tai ylipäätänsä. Jep. Mut siis toi on kyllä yksi semmonen asia, että noi harrastusmahdollisuudet, tai siis niinku koronaviruksen kautta monet asiat on niinku vaikeutunut ja sit kun joutuu olla vielä Suomessa, kun ei oikein... Tai saa matkustaa, mutta ei kannata matkustaa. Mm. Ja sitten kun viedään harrastuksetkin pois siitä, niin sitten se vähän tulee vaikeaksi ja raskaaksi. Tulee hulluksi, en mä tiedä. No, se on aika hankala. Varsinkin joillekin se liikunta on tärkeä. Myös siis ei pelkästään nuorille, vaan vanhuksille, joiden on pakko niin kuin, treenata vähän keho-osia, että niin kuin ne jähmity kiinni niin sanotusti. Niin. En ehkä itse laittaa harrastuspaikkoja ensimmäisenä kiinni. Mut siinä on, no jos sä mietit combat-lajeja tai sellaisia, missä on niinku kontaktilajeja, niin siinähän, jos missään... Niin kontaktit, joo, se on. Niin sehän on se niinku isoin ongelma siinä. Kyllä. Mä ite nytten henkilökohtaisesti mä harrastan, mitä mä käyn vaan salilla ja ostin just 247-kortin, Fitness 247. Vitsi, niiden pitäisi antaa, tietysti niiden pitäisi olla mun sponssia. Niin, vieläkään sano sponsoria tähän. Niin, mä käyn siellä... Ja mä kävin ennen kaupungin salilla, mikä on tuossa aika lähellä, kuntokellari, se on aika hyvä sali. Mutta sitten näiden rajoitusten takia se pystyttiin kiinni. Niin sitten mä tein sen 247. Ja mä oon tehnyt ehkä niinku uuden vuoden lupaus tai tämmönen, että mä niinku joka päivä yritän liikkua. Että jos mä en jaksa tähän mitään, niin mä käyn semmoisella kävelylenkillä vähintään. Että pysyis semmoinen tietynlainen vähän niin kuin Snapchat-striikki päällä, tiedätkö, sen niin kuin liikkumisen kanssa. Ja sitten ehkä niin kuin jos illalla käy kävelemään, niin auttaa niin kuin uneen ja unenlaatuun. Mitäs sulla, ootko tehnyt mitään uuden vuoden lupauksia? En. Mä päätin, että mä en tee ollenkaan uuden vuoden lupauksia. Mä en lupaa mitään. Se on peruspolitiikan, en lupaa mitään. Tuo on hyvä tavoin mennä politiikkaan. Ei, kun mä ajattelin, että sen sijaan, että mä alan...
tota, joka vuosi keksi jotain uusia lupauksia, niin mä päätin sen, että mä aloin vahvistaa mun arvopohjaa. Se on niinku mun ainut lupaus joka vuodelle. Sen sijaan, että mulla on niinku treenaus, ruoka ja hyvän tekeväys lupaukset, jotka tuskin kestää helmikuuhun asti, niin sen sijaan mä niinku vahvistan jotain, mikä mulla on. Niinku vaikka hyvät arvot. Ja sitten, tiedätkö, sitä joka vuosi tekee sen, että pysyy arvoissaan kiinni, on avarakatseinen arvojaan kohtaan ja vuorovaikutteisempi. Se on niinku jotenkin mun juttu. Mitkä nuo arvot on, mitä sä niinku lupaat itselle? Tai anna joku esimerkki, jos tämä lupauksessa sä haluat. No, mä oon jotenkin koittanut tiivistää silleen kolmeen arvoon oman arvomaailman, vaikka on niitä paljon muitakin, jotka kuljettaa elämää. On niinku yhdenvertaisuus, rauha ja palveleminen. Eli yhdenvertaisuus, rauha ja palveleminen, koska mä jotenkin näen, että yhdenvertaisuus... Mitä noin tarkoittaa sitten? Niin. No okei, yhdenvertaisuus on aika teknis, niin. Silleen periaatteessa itsestäänselvä, mutta miten se tarkoittaa, että miten sä, millaisen lupauksen sä teet itselleen? Mä tein lupauksen, että okei, mä liikun joka päivä. Se tarkoittaa, että mä liikun joka päivä. Niin. Mutta miten sä mittaa, tai pystyt sä mittaamaan noit mitenkään? No ehkä oman niinku asenteen kautta. Mm. Että jos mä vaikka yhdenvertaisuus mulle tarkoittaa sitä, näin, niin kuin, se on ehkä syvällisempi ja vähän filosofisempi se, että et mulle niinku... Joka ikinen sielu, joka ikinen elävä eläntö on yhdenvertainen verrattuna korkeampaan, jota mä kutsun Krishnaksi, niin se on niinku semmoinen, että mä en, mun asenne tosta yksilöä kohtaan, esimerkiksi sua kohtaan, ei ole automaattisesti semmoinen, että sä oot paha tai hyvä tai muut vastaavaa, vaan se, että mä kohtelen sua, kuten mä kohtelisin ketä tahansa muutakin. Vaikka mä kohtelisin sua huonosti? Lähtökohtaisesti kyllä, joo. Riippumatta. Riippumatta. Ja totta kai, jos sä kohtelet mua huonosti, niin sittenhän se ei tarkoita, että päivittäin vuorovaikuttaisin sun kanssa, mutta se, että mä en kuitenkaan halveksu sun elämää tai sun arvoa elämään tai arvoa elämiseen, sitä mä en halveksu kuitenkaan. Tai halveksu sua ihmisenä. Niin, just näin. Että jos sä et tykkää musta, it's okay, mä en elä sulla elämää ja tsemppii siihen. Tarkoittaako toi kuitenkin sitä, että sä voit olla kuitenkin eri mieltä sen ihmisen kanssa? Se on kaksi eri asiaa. Voin olla eri mieltä. Ja todellakin oon eri mieltä monesta asioista monen ihmisen kanssa. Että se ei tarkoita, se ei semmoista joo-joo-mies-juttua, niin kuin yes man asennella, että joo-joo-joo, kaikki jee-jee, hiva jee-jee. Vaan sitä, että mä en halua itse lähteä sellaiselle tielle, mitä mä teknisesti itsekin kritisoin, on se, että asetetaan vastakkain kansakunnat, asetetaan vastakkain ihmiset, ja aletaan lietsoa vihaa. Mun mielestä on täysin väärin. Ja se on mun mielestä yksi syy, minkä takia me unohdetaan meidän alkuperäinen rooli. Ja aletaan tekemään sitä kautta kaikkea tyhmää. Mikä on meidän alkuperäinen rooli? No mä näen meidän alkuperäinen rooli. Me ollaan sielu, joka on Jumalan pienen pieni osainen ja Jumalan palvelija. Se on meidän alkuperäinen rooli. Ja sillä tavalla, jos me kaikki ollaan Jumalan palvelijoita ja Jumalan lapsia, niin miksi mun pitäisi vihaa sua? Sen sijaan me voidaan auttaa toisiamme siinä, että me voidaan palvella paremmin Jumalaa. Ja Jumala tykkää ihan varmastikin, vähän niin kuin, että jos me ollaan veljeksi, niin vanhemmat tykkää sitä, että me autetaan toisiamme sen sijaan, että me riidellään. Kyllä. Ja varmasti moni vanhempi voi allekirjoittaa sen, että ei ole kiva, että lapset riitelee. Mä mietin vaan tuossa, kun sä puhuit silleen, että sä haluat olla yhdenvertainen henkilön kanssa, vaikka otetaan nyt esimerkiksi joku perussuomalainen tai joku joka niin kuin vihaa vaikka sun ja mun näköisiä ihmisiä. Miten sä harjoitat sitä yhdenvertaisuutta häneen niin kuin sit käytännön tasolla? No jos sanotaan näin, että mä en ole todellakaan samaa mieltä hänen kanssaan. Ja koska mä alun perinkään en näe, että ihon väri pitäisi olla mikä on syy vihata toista henkilöä. Ja meillä on muutenkin, niin kuin, ja jos hän... Totta kai mä haluan keskustella hänen kanssa aika pitkäänkin, että minkä takia hän on päätynyt vihaamaan ketä tahansa randomia henkilöitä hän ei tunne, vaan sillä perusteella, minkä näköinen iho hänellä on. Niin tavallaan tämä käsitys ylipäätään on vähän hassu. Eli sen takia rasismilla ei loppujen lopuksi ole mitään pohjaa teoreettisesti, koska se on vaan sitä, että sä vihaat, koska sulla tuli vihan tunnettu toista henkilöä kohtaa, ja sitten se on sen ihon värin takia. Mutta että sä tunne sitä henkilöä, sä et tiedä sitä henkilöä, ja mikä siinä niin kuin on vihastuttava asia? Se ulkokuori vai se persona vai mikä? Niin ihan kiva olisi haastaa joku tyyppi ja kysyä, että mikä on se niin kuin deep into the problem. Ja varmasti siellä voi olla joku huono kokemus jonkun henkilön kanssa tai jotain muuta vastaavaa tai pelkästään populismin uhrina ollut se henkilö. En tiedä. Mutta, se on tunneperäistä kuitenkin tai kun tunne... No hyvin todennäköisesti voi olla. Mutta sen takia niin kuin sen sijaan, että mä alan... Niin kuin, tavallaan käymään häneen niin kuin hyökkäävästi, verbaalisesti,
kun hän käy minuun, niin sen sijaan mä voin niin kuin antaa sen asian olla, jos ei mua häiritse. Mutta se ei tarkoita, että mä kuitenkaan niin kuin tavallaan lähtis ratkomaan rasismia pois, kitkemään rasismia pois tästä yhteiskunnasta, koska se ei ole niin kuin semmoinen NS-oletus, joka pitää olla. Elämässä pitää olla hyviä juttuja, ei niin kuin semmoisia pahoja juttuja, ne pitää kitkeä pois tietenkin. Niin, ja siis muutenkin ylipäätänsä, että niin kuin tosta, kun sä puhut niin kuin henkilöistä, jotka on tosi driven by, ne on niin kuin motivoituneet vihan perusteella, tai ne on tosi tunteen vallassa, niin ne yleensä ehkä analysoi, että hei, miksi mulla tulee tällainen fiilis, kun mä näen Gurmanin telkkarissa, vaikka esimerkiksi, ja niin edelleen. Mutta mä mietin vaan tätä, että yhdenvertaisuus, tai että et sä teet lupauksen, että sä pyrit olla mahdollisimman yhdenvertainen, niin tarkoittaako se sitä, että sä pyrit olemaan mahdollisen rationaalinen tietyllä tapaa? Että onko se vähän niin kuin, että sä yrität heittää niin kuin tunteet pois pelistä, negatiiviset tunteet pois pelistä? Niin joo, ehkä ihmisten kohtelun osalta kyllä joo. Joo, että se, että mun ei tarvii niin kuin, samalla tavalla, jos joku näkee mut tummaihoisena kadulla, niin samalla tavalla, jos mä näen jonkun, joka on erilainen kuin minä, niin mun ei tarvitse siltä osin tavallaan lähteä kritisoimaan kenenkään ulkonäköä tai perustelemaan, kommentoimaan toisesta henkilöstä siltä osalta, mitä mä näen häntä ulkokuoresta. Sen sijaan niin kuin mä haluan tietää, mikä ajatukset on. Mä sanoisin niin, että jokaisella meillä on ennakkoluulot ja jokaisella meillä tulee tietynlaisia niin kuin fiiliksiä aina. Niin kuin mä näen jotain, niin mulla tulee jonkunlaiset... Nyt se sori... Se on busy man, tiedät, sillä sai puhelut koko ajan. Jep. Mitä mä olin sanomassa, että meillä on jatkuvasti, niin kuin, meillä tulee tunteita asioista. Sä näet jonkun auton, sit sulla tulee, toi on köyhä auto tai toi on huono, tai sä näet jonkun ihmisen, että tää on tällainen tai tollainen. Siis me rekisteröidään, meidän aivo tekee sitä alitajunnallisesti, me niin kuin jatkuvasti tehdään sitä. Mutta ehkä... Se, jos me pystyttäisiin mennä niin ottaa askel taaksepäin sille, että hei, miksi mä oon näin tätä mieltä tästä asiasta? Mutta matter, tiedätkö? Niin, toi autoesimerkki on tosi hyvä, koska et me saadaan toki erilaisia syötteitä, tiedätkö? Me saadaan mielikuvia, että Lamborghini on parempi kuin Fiat, no toki autojen keskuudessa siinä on tietty eronsa. Mutta mua ei kiinnosta, mikä auto sulla on. Mä haluan tutustua siihen kuskiin. Samalla tavalla mä en halua... Mua ei kiinnosta, mikä sun ulkokuori on. Sä oot millään tahansa, tiedätkö? Ja mä en tulisi tähän esimerkiksi sun podcastiin sen takia, koska muttakin, tiedätkö, näyttää tältä. Vaan sen takia, koska mä oon hyvä ystävä. Niin sillä samanlaisella logiikalla mä haluan tuntea niin kuin sut. Mä tulisin, se oli hyvä, kun David Guetta oli... Mä mietin, mistä biisissä oli. Sehän laulaa siinä, että show me your soul, I wanna know whether you're beautiful inside. Ja se oli jotenkin semmonen niin kuin... Kun mä joskus junnuna popitin, mä en tiedä minkä takia, en enää muista, mä en ikinä kuuntele David Guettaa, mutta se jostain alkoi soimaan. Se on hyvä lause siinä mielessä, että sun pitää oikeasti alkaa ymmärtää ihmistä tavallaan niin kuin sen pohjimmaisen sisällön kautta. Ja kun meillä on tosi paljon ulkoisia rooleja, niin mä haluan tavallaan lähteä ehkä oma kohtaaminen toisen henkilön kanssa pitäisi olla siltä näkökulmalta yhdenvertaista. Se on niinku mikä mun ehkä se, mitä mä kohtelin ihmisiä, ehkä se on se varmaan Keskitytkö siihen, että miten sä itse kohtelet sitä ihmistä? Joo, kyllä. Ja toi on ehkä fiksua, koska miten joku toinen tulee kohtelemaan sua, sä et pysty siihen vaikuttamaan, mutta sä voit vaikuttaa kuitenkin, että millaiset tunteet sulla on, tai tunnistaa, että okei, nyt mulla tuli tällaiset tunteet. Tuo on ehkä yksi sellainen asia, mitä mä oon kiinnittänyt huomioon niin kuin lähiaikana, että okei, vitsi, aina kun mä oon tämän tietyn henkilön kanssa tekemisissä, mulla tulee tällaiset tietynlaiset tunteet, että mä ajattelin, että okei, miksi mä koen näin? Ei mun tarvitse kokea näin. Ja mitä mä voin tehdä, että mä en koe silleen? Ja ylipäätänsä, että okei, miksi mä keskityn vaan toisten tekemisiin, kun on niin paljon asioita, mitä mun pitäisi keskittyä niin kuin omissa tekemisissä. Meidän pitäisi olla niin kiireellisiä itsemme kanssa, että sulla ei olisi aikaa. Paitsi sä oot politiikko, sun pitää tätä yhteiskuntaa yllä. Mutta siinkin mielessä se, että mä en voi tehdä jaottelu, että esimerkiksi vain punapaitasilla saisi olla terveyspalveluita, mutta taas esimerkiksi kieltäpaitasilla ei saisi olla. Vaan se, että ihan sama mikä paita sulla on, sulla pitäisi olla oikeus terveydenhuoltoon. Tämä on se, mikä lähtee ikään yhdenvertaisuuden tasolta. Tuo on tosi hyvä, hyvin kiteytetty ja mun mielestä on tosi hyvä arvo, mitä jokaisen kannattaisi ehkä niin kuin harjoittaa enemmän tai vähemmän. Mitkä oli ne kaksi muuta? Rauha ja palveleminen. Okei. No, miten sä
Millaisen lupauksen sä pidät rauhan kanssa? Mitä se tarkoittaa? Mä sanoisin, että ehkä meillä on tosi paljon rauhattomuutta tällä hetkellä. Ei tarvitse kuin avaa telkkari ja huomaa, kuinka paljon rauhattomuutta on tällä hetkellä ylipäätään yhteiskunnassa. Rauha voi olla, ehkä mä merkitsen rauhan niin kahdella tapaa. Rauha ei ole pelkästään sitä, että sä oot meditoimassa 24/7, vaan sitä, että se kaikki sun toiminta pitäisi edistää rauhaa jollain tavalla. On vaihtoehtoisesti toimintoja, esimerkiksi vaikka vihapuhe, lietsominen tai kansanryhmä, onko se kiihottaminen, on se oikea sana, niin, ne toiminnan tuloksena, kun näitä tekee, niin nehän ei edistä rauhaa millään tavalla. Sen sijaan, jos me tehdään toimintoja, jotka edistää rauhaa, niin se on mikä tavallaan itselläni on semmoinen päämäärä. Ei pakko olla semmoista suoraa konkreettia joka asiassa, että jos mä juon nyt vettä, onko sitä rauhan edistämistä, vaan, ehkä semmoisena yleisenä muistutuksena itselleni on just se. Että mä oon rauhan asialla. Niin, just näin, kyllä. Kyllä. Mä edustan rauhaa, tai pyrkii siihen, että mä edustaisin rauhaa. Kyllä. Olisiko se? Kyllä. Mites, niin kun, että okei, mä ymmärrän politiikkona, silleen, että okei, se tulee niihin policies tai semmoisiin asioihin, mitä sä viet eteenpäin. Miten joku normi-ihminen, miten hän pystyy edistämään rauhaa? Miten normi-ihminen pystyy edistämään rauhaa? Aina kannattaa aloittaa itsestään. Että onko rauhallista sisällä? Niin. Ootko sisällä rauhallinen? Koetko, että pystytkö ruokkimaan sisäistä itseäsi? On se eri tavalla. Jotkut ruokkii sen uskonnon kautta, jotkut ruokkii sen oman itsensä toteuttamisen kautta. Mutta sitten se, että pystytkö tekemään sitä. Voitko sä kokea olevansa rauhallinen? Se on se meemi, missä oliko se nyt joku koira istuu jossain niin just tämmöisessä hyvässä pöydässä ja ympärillä palaa ja silleen, it's fine here, tyylinen. Niin se on aika huvittava siinä mielessä. Kaveri on rauhassa siinä. Kaikki ympärillä palaa. Mä en tiedä, mikä se meemi alkuperäinen tarkoitus on, mutta kaikki ympärillä palaa, mutta sä oot sisältä oikeastaan se rauhoittunut. Ja se auttaa myös tosi paljon niin kuin navigoimaan elämässä eteenpäin. Keskittymään ja tekemään päätöksiä, jotka ei ole hätiköityjä siinä mielessä tai niin kuin semmoisesta yllykkeen kautta. Tai semmoisia niin kuin impulsiivisia, tai että sä oot vaan reaktio, sä oot tulos niin kuin toisten ihmisten, sä vaan reagoit asioihin. Mä mietin vaan silleen, että mä itse huomaan itsessäni, että jos mä hengaan paljon somessa, niin se saa mut jotenkin reagoimaan asioihin, koska sieltä tulee niin paljon ärsykkeitä niin sanotusti, että jotenkin tuntuu, että syke kiihtyy. No. Tai semmoinen, että vaikka sä istut tai makaat siinä, mutta silti mulla tuntuu siltä, että mä olisin tehnyt koko ajan jotain raskasta ja tärkeää työtä, mutta todellisuudessa mä en tee mitään. Tuleeko sulla samanlaisia viboja siitä? Tulee, varsinkin kun postailijana silloin tällöin sosiaaliseen mediaan vähän omia ajatuksia yhteiskunnasta tai ylipäätään kaikesta, niin ainahan siellä on joku kommentoimassa jotain ilkeetä, epärauhallista, epäyhdenvertaista. Ja sitten siitä tulee sellainen fiilis, että se on vähän niin kuin joku tulisi, vaikka sä oot koneen takana, kirjoitat jollekin tosi rumaa. Se, joka sen lukee, sehän vastaanottaa sen sille, ihan kuin sanoisit sen päin naamaan toiselle henkilölle. Tai jotain, mitä some on aiheuttanut sille psykologisesti. Social Dilemma Netflix-sarja kannattaa katsoa. Joo, itse asiassa se on, varmaan katson tänään niin kuin ton Social Dilemman. Ja se kertoo tosi hyvin sen, että se psykologinen reaktio, mikä sitä tulee, se on aika samanlainen, että joku tuli sanomaan sulle. Mutta sitten taas, jos sä kirjoitat sen, niin sä voit luulla, että haamaan tällä trollitilin takana kasvoton, nimetön ja tyyppiä sanan jotain asiat suoraan, niin se on yksi tapa luoda pelkoa toisen henkilöön. Itsekin huomaan, että aika usein, kun mä kirjoitan jotain someen, niin se selkeästi kommentti ei ole millään tavalla liitty aiheeseen, vaan se on jotenkin vaan semmoista haukkumista, vihan purkaamista siihen yhteen kommenttikenttään. Ja varmasti se aiheuttaa jollekin, joka tulee kakkosena katsomaan sitä kommenttia. Ja sillä, onko tämä joku negatiivinen juttu, kun tämä yksi kirjoitti negatiivisesti? Siinä on myös sekin, että kun me kommunikoidaan tässä niin kuin face to face, niin me tulkitaan tosi paljon niin kuin non-verbaalisia asioita ja kehon kieltä ja tällaista. Ja sitten me ymmärretään sen jälkeen vasta, niin kuin, että okei, mitä tämä toinen ihminen yrittää sanoa. Mutta sitten jos sä saat tekstiviestin, niin siitä lähtee kokonaan se non-verbaalisuus pois. Kyllä. Ja sitten sä saatat tulkita sen ihan väärin, vaikka se on selkeää tekstiä, että
Ja sitten jos sä lisäät tohon vielä sellaisen, niin kuin, että onko toi nyt sarkasmi. Tiedätkö, jos sä meet sellaiseen niin kuin, henkiseen tilaan, että joku kirjoitti, että hei, olipas hyvä pointti, sitten onko toi sarkasmi. Tiedätkö, niin kuin, missä tiedät, että se ei ole sarkasmi? Niin. Joten mä oon miettinyt tota asiaa. Mä en ole itse niin kuuluisa, tai en ole saanut niin paljon vielä. Ehkä joistain videoissa mä oon saanut vähän sen ilkeämpiä kommentteja. Mutta mä oon kuitenkin treenannut itteni henkisesti siihen, että joku päivä tulee, että mä saan tosi paljon negatiivisia kommentteja. Mm. Ja mitä mä käläsin silloin tehdä? No, tää on nyt on helppo sanoa, kun ei ole vielä siinä tilassa, mutta mä ajattelin silleen, että hei, tulee myös hyviä kommentteja tosi paljon. Ja sun saattaa olla 10 huonoa kommenttia ja 90 hyvää kommenttia, mutta sit meidän aivo toimii kuitenkin silleen, että me kiinnitetään huomiota aina siihen, hei, missä mun pitää parantaa, mitä mun pitää tehdä. Mm. Ja negatiiviset asiat on yleensä ne, mitä pitäisi parantaa, niin siis sä keskityt siihen 10 huonoa kommenttia, missä sua haukutaan ihan maan tasalle tai whatever. Niin annaks mä sille voimaa? Mä en ikin lähde kirjoittaa takaisin, koska mä validoin silloin tämän henkilön kommenttiin. Mm. Mä nostin sen kommentin ylös, tietysti, silleen, että hei, mä aloin nyt biiffaa ton äijän kanssa. Mitä mä tein? Mä annan sille niin kuin, turhaa huomiota. Ja sen takia mä sanoin, että ne pitää vaan, niin kuin, niitä ei pidä katsoa. Ne ei ole hyväksi niin kuin, mielenterveydellä. Ja mä sanoisin sullekin niin kuin, ystävänä, että sä et voi sille mitään, että joku henkilö on kirjoittanut noin susta. Se on tosi ikävää. Ja just move on. Kato niitä hyvin. Se on tietynlainen kupla. Mutta tietysti kannattaa olla mieluummin positiivisuuden kuplassa kuin negatiivisuuden kuplassa. No just näin. Eikä mä välitä trolleista. Yep. Mä tiedän, että niitä tulee. Ja niitä tulee ihan vaan sen takia, koska ne ei tykkää sitä mun pointista. Koska se on poliittisesti jotain mieltä. Ja se henkilö voi olla poliittisesti jotain mieltä. Mä en tästä tullut monta artikkelia, kuinka trollitkin on mahdollisesti jotain palkattuja tyyppejä, jotka vaan kirjoittaa, saa pari senttiä per kommentti tai pari senttiä per... Nyt tää on Facebookin uusi naurohymiö juttu. Mm. Ja se on alun perin varmaan tehty silleen, että sä naurat jollekin vitsille. Nykyään sä teet joku vakavan postauksen vaikka jostain, niin tää tietty porukka. Ihmiset aina löytää niin, käyttää asiat kyllä väärin, right? Sitten tekee naurohymiä sinne yhtäkkiä, että ha, hauska juttu, että Niin silleen, että no ei vaikuta mun elämää. Sen sijaan toi NS-paskamyrsky antaa enemmän energiaa sille, että mä todellakin tiedän, että tämä on tärkeä asia, ja mä todellakin vien sitä eteenpäin. Ja myös sekin, että sun postaukset ja videot ja kaikki tällaiset, ne saa enemmän näkyvyyttä silloin, kun nämä ihmiset yleensä niin kuin antaa sulle enemmän takas. Niin. Ja sitten myös sekin, että aina tulee, että sä oot tehnyt jotain oikein tietyllä tapaa. Just näin. Mutta mä mietin vaan silleen, että miten joku voi niin kuin treenata rauhaa omassa elämässä? Se on hyvä kysymys. Miten sä treenaat rauhaa? Mä treenaan meditoimalla. Mikä se sun meditaatio on? Koska toi on yksi semmoinen asia, että mä itse rukoilen, ja sit mä yritän niinku ottaa sellaisia niinku meditaatioaspekteja siihen. Mm-hmm. Se on tietyllä tavalla niinku meditaatio. Kyllä. Mut mä haluaisin myös niinku oppia, mitä muutkin ihmiset tekee. Mä oon huomannut, että kaikki menestyneet ihmiset niinku meditoi. Mun meditaatiotyyli, mä oon oppinut sen Hare Krishnoilta. Ja se meditaatio on Krishnan eli Jumalan pyhien nimien lausumista. Ja se on se tietty määrä, mitä me lausutaan. 108 on yhdessä helmessä ja 16 kertaa sitä. Ja se on niinku tavallaan se päivän, semmoista niinku vakavamielisesti harjoittavien, semmoinen päivän minimi. Semmoinen perus. Kyllä. Ja se on pari tuntia päivässä. Siinä menee about pari tuntia. Ja miten sä jaottelet sen? Teet sä niinku pari tuntia putkeen vai onko se niinku... Paras on tehdä putkeen ja aamulla, mutta sitten totta kai niinku aikapaikkaolosuhteet muuttuu eri paikoissa. Jos mä olisin vaikka luostarissa, niin mulla olisi varmasti aika tehdä se sen sijaan, että mä viimeisen päälle laitan hälytyskello toimimaan, että se ehtii just varmaan niinku sillä aamupalat lähtee töihin tai ulos, niin mä toki teen päivän aikana. Mm. Päivän aikana ja se on semmoinen simppeli mantra, mulla on ne helmet siinä kädessä. Ja sit mä vaan lausun sen mantran siinä, että Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Tuo oli meditatiivisen ääneen, ja tää oli yksi mantra. Sitten sitä 108 kertaa, se on yksi kierros, ja sitä 16 kierrosta. Ja sit siinä tajuu, sen tarkoitus ei tietenkään ole se, mä tein äsken näihin postauksiin, missä mä kirjoitin, että mantra-meditaatio ei kannata tehdä puhelinkädessä. Tiedätkö, kun sulla on se siinä, että sä alat yhtäkkiä selaa Instagramiin, niin kuin ihan tyrmä juttu. Minkä takia sä selaat tätä puhelin pois? Keskityt siihen, kuulet sen, se on se äänivibraatio, minkä sä kuulet. Ja sit tavallaan sen takia sä keskityt siihen. Ja mä oon tehnyt sitä jo tätä 16, tai silleen niin kuin parhaani mukaan jo vähän yli 6-7 vuotta. Ja sit mä oon niin kuin siinä välissä huomannut. Se ei mitään sä teet tänään ja yhtäkkiä sun pitäisi olla joku, tiedät, se mindfulness-kaveri.
Ja mun syytteähän on toki enemmänkin uskonnolliset kuin pelkästään meditatiiviset, mutta kun se on osa sitä automaattisesti, niin get one free. niin, mä oon huomannut, että kyllä siinä oikeasti alkaa enemmän keskittämään paljon paljon paremmin asioihin. Ja ymmärtää sen ulkoisten niin kuin ärsykkeiden torjunnan ehkä paljon paremmin, että pysyy olemaan tietoisemmassa tilassa. Ja se on mikä tavallaan on kiitollinen, eli kiitos vaan kaikille munkeille. Thank you, shout out to Hare Krishnas. Hillo munkit. Tuo oli hyvä pointti, mitä sä sanoit, että yleensä silleen aloittelijana, meditoinnin aloittelijana, mä koen itseni, niin mä mietin silleen, että okei, mun ajatukset sinkoilee kaikkialle ja tuntuu jotenkin, että on tosi vaikea, että se niinku rauhoittuu ja keskittyy. Mihin sä keskityt, että kun sä sanot niitä mantroja, keskityt sä siihen mantraan ja siihen mantran lausuntaan tai miten se menee? Joo, just siihen mantraan. Sen takia mantra-meditaatio on mun mielestä paljon helpompi, kun sulla on jotain, mihin keskittyä. Se on se mantra, kun sä chantaat sitä mantraa, niin sä kuuntelet samalla, kun sä chantaat sitä mantraa. Ja sen takia tavallaan sä pystyt keskittymään siihen. Jos sä esimerkiksi mietit vaikka jotain tyhjyyttä tai jotain, tiedät sä, niin aika helposti. Mieltä on tosi vaikea voittaa. Se vie sut saman tien yhtäkkiä silleen, että jätski, pizza, kotitehtävät, apua, deadline lähestyy. Niin sen sijaan, että sä varat itselle sen tietyn ajan ja sä toistat sitä, niin se on paljon avuliaampi. Mutta aloittelijalle, mä kuulin erään, olin keskustelemassa erään muunkin kanssa, mun hyvän ystävän, ja hän sanoi aika mukavasti sen, jotenkin kun mä kysyin itsekin, että se ei ole helppoa. Se on kiva sanoa, että tehdään näin monta ja näin paljon ja se auttaa ja näin poispäin. Mutta se ei ole helppoa, kun se mieli menee sinne tänne ja jotenkin alusta tulee vähän niin kuin paha olo. Ahdistunut olo. Että mikä tälle on niin kuin ratkaisuksi. Ja sitten sehän sanoi tosi hyvin sen, niin kuin sen asian. Se, että se on vähän niin kuin sä siivoot semmoista pölyttynyttä peiliä. Siinä on tosi paljon pölyä. Sä siivoot sitä. Ja sitten totta kai se pöly voi tulla vähän sun päälle, kun sä aina siivoot eri pintoja. Ja sitten se pöly tulee päälle. Se ei ole yleensä heti. Siisti. Vaan sun pitää vetää monta rundia jatkuvasti, kunnes sä tajut siinä peilissä näkyy sun naama. Ja sit sä näet sen niinku puhtaasti. Ja sit se peili menee rikki. No ei. Toivottavasti ei mene. Mut joo, point. Et siinä mielessä se on se, että se on pikkuhiljaa. Kaikki asiat. Liikunnassa pikkuhiljaa tulee tulokset. Opit mitä tahansa pikkuhiljaa. Tutkinnotkin jotain 5 vuoden tutkintoja. Ei se tarkoita, että sun pitäisi päivässä oppia jotain. Se on... Konsistenssi on tärkeää. Ja kärsivällisyys. Ja se on, mikä yleensä uuden vuoden lupauksessa katoaa. Joo, jotenkin toivoo aina, että... Mä en tiedä, onko se on aina ehkä ollut kautta aikoja, mutta tiedätkö, hyvät asiat vaatii toistoja, vaatii aikaa. Ja toi on ehkä semmoinen asia, mitä yleensä niin kuin nuoret tai meitä nuoremmat, tiedätkö, niin kuin ei, tai mä voin kuvitella, kun mä olin nuorempi, että sä halusi asiat niin kuin tosi nopeasti ja päästä siihen huippuosaajaksi tai validoida itsensä, mutta nyt kun on kasvanut vanhemmaksi, niin jotenkin ymmärtää, että, silleen, että hei, asiat vie oikeasti aikaa. Et silloin kun oli junnu, että sä katsoi jotain Arnold Schwarzeneggeria, silleen, että okei, no mä teen ton nopea salli, sit sä tuut himaan, sä katsot peilissä, ja silleen, mä en näytä nyt Arnoldille tai joltain huippubodarille, mutta sit kun on kasvanut vanhemmaksi ja ymmärtää, että hei, se vaatii aikaa myös ja toistoa, ja se vaatii, että jaksat sä tehdä niin kuin päivän jälkeen, niin sama juttu varmaan meditaatiossa. Noi chantit, mitä te sanotte, tarkoittaako ne jotain tiettyä, niin kuin, että mitä se tarkoittaa suomen kielellä? Se mantra itsessään, se on niin kuin, se mantra on Jumalan pyhiä nimiä, Krishnan nimiä, Krishnan energian nimiä, ja käytännössä se siinä niin kuin periaatteessa, siinä, se on rukous samalla. Siinä rukouksessa tavallaan sanot, että oi Jumala ja Jumalan energia, ottakaa minut palvelukseenne. Se on niin kuin se. Sen takia se palvelinen on aika vahva mulla, se asenne. Ei silleen, että mä oon niin kuin siivamassa jo kaikki sen lattioita, se on niin kuin palvelemista, vaan palvelusasenne on niin kuin... Palveluhenkinen. Sehän on joo, ihan oikeastaan suomenkin termi palveluhenkinen. Ei se tarkoita, että se asiakas palvelee, esimerkiksi on sun orja tai jotain, vaan se on palveluhenkistä, se auttaa sua mielellään. Joo, ja sitten se on ehkä semmoinen, että hän kokee iloksi, että pystyy palvella. Kyllä. Right?
Ja harva ihminen kokee sitä. Kyllä. Että hän nauttii siitä, että hän pääsee palvelemaan, koska hän kokee, että hän pääsee toteuttaa itsensä palvelemalla. Sä puhut ehkä tästä. Joo, ja joissain ammateissa on pakko. Mm. Mieti, että politiikassa, jos sua ei oikeasti kiinnostaisi kansan asiat, niin siis aika väärä paikka olla niin kuin politiikassa siinä mielessä. Eli se on yksi asia, että palvelemme, että mä haluan tehdä tälle yhteiskunnalle jotain hyvää. Mä haluan tuoda lisäarvoa. Lisäarvoa, jotain parempaa. Muutenhan sä voit olla tyytyväinen, että joo, joku teki jotain. Se on jatkuvaa kehittämistä. Sehän ei ole niin kuin yksi päätös ja siinä kaikki. Muutenhan me voitaisiin kaikki kokoontua yhteen ja päättää, että kaikilla on kaikkea kivaa ja äänestää siitä. Tai tarvitsisi äänestää, koska kaikki saa kaikkea. Ei, se on pikku prosessi ja se on jo asia kerrallaan ja se vaatii omaa aikaansa. Sen takia meillä on poliitikkoja, jotka sitä edistää, on työntekijöitä, virkamiehiä, jotka sitä edistää ja eräällä tavalla koko yhteiskunta edistää sitä asiaa omilla pikku kanteiltaan. Ja mä koen, että mun puoli siinä on nimenomaan olla se politiikan puoli. Tuli vaan mieleen, että meillä on itse asiassa aika samanlainen meditaatio. Niin kuin meidän viis rukouksen lisäksi, missä me ylistetään 33 kertaa, niin kuin me sanotaan alhamdulillah, että me kiitetään Jumalaa ja ylistetään Jumalaa. Ja mitä mä oon yrittänyt itse tehdä henkilökohtaisesti on, että jotta se ei olisi vaan sitä, että mä vaan sanon sen sanan, niin mä yritän niin kuin miettiä jotain asioita, mistä mä oon kiitollinen. Tiedätkö, mä oon sille, että okei, tiedätkö, että mä oon terve, mulla on katto pään päällä, tiedätkö, mulla on asiat, mitkä on hyviä. Mä mietin niitä samalla, kun mä chanttään sitä, että mä annan sille chanttäykselle niin kuin merkityksen, tai sille, että okei, tos, tiedätkö, mä jaan niitä eri siunauksia, mitä mä koen, että mä käyn läpi elämässä, niin kuin mä annan niille asioille. Mutta ootko kokeillut mitään muut meditaatiota? No kyllä mä joskus ennen kuin mä aloitin silleen vakavissani, niin kyllä mä vähän erilaista kokeilin jotain eri mantroja ja muuta vastaavaa, mutta sitten tavallaan niin kuin se oli ehkä, tajus sen, niin kuin sen, että sillä on joku isompi merkitys, filosofinen uskonnollinen merkitys, tajus ne tietyt asiat ja sitten tiesi, että se on niin kuin mantrojen mantra, puhutaan mahamantrasta, eli siitä tavallaan saa samat benefitit, mitä saisi sitä yksittäisistä mantroista. Eli se on mantrojen multivitamiini. Ei sun tarvi enää syödä yksittäisiä vitamiineja, vaan... Saatat vähän sitä heavier lift, niin sanotusti, tai semmoinen more effective movement. Niin, en mä tiedä sun salilaslangia. Mä en käy salilla, näet sä. Mut siis ihan sama, käy salilla, jos ei ole sisällä rauhaa, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Exactly. Ja siinä mitään väliä, miltä näyttää ulkonäöltä, sillä ei mitään väliä. Me puhuttiin, nyt me käytiin se yhdenvertaisuus, sitten käytiin toi rauha läpi. Mikä oli se sun viimeinen? Palveleminen. Sitä me vähän avattiin tässä. Joo. Ja mitä se niin kuin meinaa sulle, kun sä oot tehnyt ton lupauksen itsellesi? Mitä sä oot ajatellut siinä? Just sitä, että tää lupaus ei olisi ennäs niin kuin vuoden mittainen, vaan sitä mä oon niin kuin alusta lähtien koettanut sitä, kun mä aloitin sen, ja sitä niin kuin vahvistaa vuosi vuodelta. Miettii just vähän kiitollisuuden aiheita, miettii, miten tätä aihetta voi ensi vuonna lähteä rakentamaan. Eli siinä vuoden lopussa mä tein vähän niin kuin keskustelin itteni kanssa siinä, että miten mä voin näitä asioita lähteä edistämään paljon paremmin. Se voi hyvinkin olla, että nämä sanat saa uuden merkityksen. Tiedätkö, sanat muuttuu, niiden merkitykset muuttuu. Mutta jotenkin pysyä sellaisessa muuttumattoman tavallaan semmoisessa, että se kokonais... Tavallaan se peruspohja ei niinku muuttuisi mitenkään pahasti, ellei ole tarvetta saada omaa elämää uutta tuulta, mutta silleen, että voi hyvinkin olla, että 10 vuoden päästä mä kerron ihan eri arvoja. Mutta mä tiedän kuitenkin sen, että sillä on jonkinlainen yhteyskohta näihin nykyisiin arvoihin. Että se vähän niin kuin se, että onko näillä arvoilla enää tekemistä ensi vuonna, onko mun aika uudistua ja mikä se tilanne on. Mutta tällä hetkellä, kun mä näen tosi paljon yhteiskunnassa vihaa ja eripuraisuutta, niin mä jotenkin näen, että paras antidootti, onko se lääke, niin kuin antidootti, on nimenomaan tehdä sen opposite. Vihan vastakohta on rakkaus. Epäyhdenvertaisuuden yhdenvertaisuus. Rauhattomuuden rauha. Niin mä näkisin, että näillä. Ja sen itsekkyyden vastakohta on sitten taas palvelemisen asenne. Ja tämä kaikki yhdistettynä tavallaan niin korkeimpaan, niin kuin out of this world -tyyliseen, niin kuin, sanotaanko suomeksi toismaailmallisen, en mä tiedä. Mutta siis tavallaan niin kuin yhdistyneen Jumalaan esimerkiksi, niin,
niin, tota, niin se luo vähän semmoinen vahvemman tuen sille asialle. Toi mitä sä sanoit tuossa, että nyt kun sä selitit tonne, että mistä noi sun arvot tuli, niin tuli vaan mieleen, että okei, no mihin toi palvelu tulee. Ja sitten sä sanoit just se, että nykyään ihmiset vaatii niin paljon palvelusta, tai itsekyyden vastakohta on just se toisten palveleminen. Mistä, tai no kerro miten, mistä toi niinku tuli. Sä kerrot noista muista asioista, että sä huomasit, että on rauhoittumuutta ja ihmiset kohtelee toisista tosi huonosti. Missä toi itsekkyys? Missä sä näit sen, tai missä sitä näkyy meidän yhteiskunnassa? No, mä en... Tai miten se tuli sulle niin kuin esille, koska toi arvo, että sä palvelet muita, niin sehän tuli siitä, että niin. Sitä vastakohtaa näkyy yhteisössä. Tai tänä vuonna, näissä lähivuosina näkyy enemmän. No ehkä lähinnä sillä, että jos miettii tämä niin kuin alusta, mä muistan tämänkin yhdestä, tätä ystävän munkin luennosta, jossa hän sanoi, että jos me kaikki lopetettaisiin niin kuin jumalana leikkimisen, että me oltaisiin jumalia, niin ei tarvitsisi tavallaan ajattaa itseään keskiöön millään tavalla. Että se tavallaan niin kuin itseään keskiössä pitäminen ja muiden väheksyminen, sehän ei ole semmoista palvelumisen asennetta. Ja mä jotenkin mietin, mikä on sille se luontainen. Ja sitten yhdistetään tavallaan filosofisen näkökulmaa, että kun me kaikki, meidän luontainen asema on palvella Jumalaa, niin sitten se palvelus tulee tavallaan siitä. Et se, ja sitten ihan niinku kokeileekin sitä, vaikka ootte jossain kokouspöydässä työpaikalla ja katot silleen, että annat sä sen asian keskiön sille asialle, sille yhteiselle tehtävälle vai itsellesi. Mieti vaikka, sä kutsuisit jonkun podcastiin ja sä puhuisit vaan itsestäsi. Mieti sitä niinku... Eikö se ole vähän sitä? Että se olisi erään tavalla niin kuin aika hauska. Se olisi aika niin narsistista. No, se on yksi symptoms. Mutta et siinä mielessä se olisi aika... Niin kuin, se ei olisi enää niin kuin millään tavalla sen asia palveleva. Ja monesti mä huomaan, niin kuin mä oon ollut niin kuin uskonnollisessa yhteisössä. Mä niin kuin puhun vaan siitä omista kokemuksissani, niin mä huomaan, että... Kun ihmiset on niin kuin moskeijoissa ja moskeijoiden hallituksissa tai hoitaa moskeijan ja yhteisön asioita, on tietyllä tavalla vähän niin kuin politiikkaa. Sä hoitat yhteisten asioiden hoitamista, right? Ja mä huomaan, että myös ihmisillä siellä, mä en sano, että kaikissa moskeissa tämä on, mutta mä huomaan, että on joitain henkilöitä, jotka niin kuin, no mä palvelen muita, no mä teen tämän vaan Jumalan takia, tietysti. Mä en halua tästä mitään, mutta silti ne niin kuin on tosi egocentrisiä niiden asioiden kanssa. Ei vaan mun mielipiteellä pitäisi olla väliä, vaan mun asian pitäisi mennä eteenpäin. Niin toi on tosi turhauttavaa. Ja se on paha, koska jos mä sanoisin tota niinku maallisissa asioissa niin sanotusti, niin kaikki ymmärtäisivät politiikassa, että hei, mä haluan olla ehdolla, mä haluan olla pääministeri, mä haluan olla puheenjohtaja tai tällainen. Mutta sitten kun sä teet niinku Jumalan takia tai hengellisten asioiden takia, niin silloinhan, no enhän minä itseni takia teen, mä vaan haluan palvella Jumalaa, tiedätkö, niinku... NS heittää niinku sellaisen tietynlaisen kuoren siihen ja piiloutuu sen niinku uskonnon taakse. Niin sitten voi oikeasti reflektoida, onko se totta vai ei. Jep. Se on se uskonto ja hän on jo historian aikana aika kuin paljon kertaa käytetty väärin. Oman vallan takia. Ja se on tavallaan aika huvittava. Se on se, niinku, mitä sanotaan, niinku, onko se kettulampaan vaatteissa tyylisessä asenteella. Eli, sä et oikeasti ole se, mitä sä näytät olevan, mutta sä näet siinä mahdollisuuden saada jotain aikaiseksi hyödyntämällä jotain muuta ihmisryhmää. Se on esimerkiksi vihan lietsonnassa aika pätevä teoria niin sanotusti. Eli jotta sä pääset valtaan, sä huutelet jotain asioita, jotka herättää joissain tunteita, ja ne kokee, että hei, vähäksi siistiä, toi on meidän tyyppi, ja mä äänestän tota tai jotain muuta vastaavaa. Sitten ne pääsee valtaan. Ja aina niin kuin pätevyysellä päästä valtaan on siinä kohtaa ollut pelkästään se vihan lietsonta. Näin niin kuin teoriana. Totta kai joku haluaa sanoa, että no mut se on tehnyt hyvääkin asioita, se on tehnyt näitäkin asioita. Ei kukaan kiellä niitä. Jos sulla on instrumentit, niin totta kai sä teet niillä jotain. Mutta mikä se pohjimmainen tarkoitus siinä on ollut? Se on se, niin kuin, dig deep on vähän niin kuin semmoinen... Jep, ja tossa nyt kun sä sanoit noista, että ihmisiä, jotka huutelee ja on vaikka oppositiossa tai silleen, niin kuin, että jotka vaan point outtaa vääriä asioita, mutta siinä on taas tyyli, että miten sä niin kuin, tuot esille epäkohdat, right? Mä oon alkanut itse, niin kuin, yksi asia ehkä niin kuin tässä, kun vuosi on vaihtunut ja tulee ikää kohta harmaita hiuksia, niin sitten alkanut miettiä silleen, että
millaisia asioita haluaa tehdä ja mitä ei halua tehdä. Tiedätkö, koska periaatteessa niin kuin ihmisenä, kun mä teen asioita, niin se luo, se stackaa mun identiteettiä. Hyvät ja huonot, right? Ja sit mä ajattelin silleen, että mä haluan olla valittaja. Koska silloin, kun sä valitat, sä et ota vastuuta. Mm-hmm. Ja mä valitan tosi paljon. Ja, tai niin kuin mä koen, että mä oon valittanut joskus tosi paljon. Ja niin kuin mä olin vaan silleen, että okei. Instead of complaining, let me do something about it. Mm. Teen jotain. Mä otan pienen askeleen sitä. Ihan sama, mikä se asia on. Se on niin paljon helpompaa valittaa, koska valittaminen on tätä. Se on, jos valituksella olisi joku tiedätkö, niin kuin fyysinen manifestointi, niin se olisi tota. Tiedätkö, heittää kaikkia, lähtee menee ja tiedätkö, heittää vaan kaikki asiat. Mun mielestä se on vaan tosi sellaista, että mä arvostan muissa ihmisessä, niin miksi mä tekisin jotain, mitä mä en tykkää yhtään, että joku toinen tekee sitä, right? Ja tos yleisestikin arvoista, kun puhutaan, niin nämä arvot on silleen aika, sanotaan, että kivoja sanoja tässä kohtaa, mutta se ei tarkoita, että ollaan yhtäkkiä täydellistymässä. Mm. Jos olisi täydellistymässä, niin hyvin todennäköisesti me ei oltaisi että se niin kuin tekemässä sitä, mitä me tällä hetkellä tehdään, tai jos me oltaisiin täydellisiä, niin me oltaisiin tyytyväisiä muutenkin vaan elämässä. Niin nämä on tavoitteita, mihin koittaa päästä. Ja sen takia mä en just nimenomaan tee niitä New Year Resolutioneita, lupauksia vuodeksi, vaan jatkuvasti. Ja niillä tulee sellainen välietappi. Milloin sun seuraava etappi on? Onko no, se vuoden lopussa katsotaan taas, että ja takaa jatkuvasti, sä mietit niitä asioita. Me pitää vetää vuoden lopuksi uusi podcast ja sitten katsoa, että miten, niin kuin, millaiset kokemukset sulla on ollut, tai niin kuin, millaiset fiilikset sulla on näistä ja mitä ehkä niin kuin ensi vuodelle, mitä sä haluaisit tehdä, niin toi voisi olla tuommoinen vuosittainen homma. Tehdään kun sä oot tullut niin kuin joka vuosi tänne, niin se voisi olla meidän vuosittainen juttu. Yep. Mutta tässä on kuitenkin viime vuonna tapahtunut hyviä asioita, kuitenkin sä oot päässyt etnisten suhteiden neuvottelukuntaan. Joo. What's up, etno, niin sanotusti. Mikä se on niin kuin tällaiselle idiotille niin kuin meitsi, joka ei tiedä hirveästi mitään, niin kerro vähän. Niin etno for dummies, ei vaan. Etno on etnisten suhteiden neuvottelukunta, siitä se tulee se nimi. Se on neuvottelukunta, joka on oikeusministeriön alla toimiva. Vähän niin kuin se työryhmä jonkun jutun alla, niin se on niin kuin ministeriön alla toimiva neuvottelukunta. Ja se vastaa niin kuin, vähän tämmöistä niin kuin etnisten suhteiden, eli kulttuurien, uskontojen ja erilaisia etnisiä suhteita, niin niiden liittyvistä asioista semmoinen, missä eri toimijat tavallaan niin kuin yhdessä paikassa keskustelemassa niistä asioista. Ja mä tulin siihen valituksi, mun tavallaan taho, jota mä edustan siinä, on siis vihreä eduskuntaryhmä, eli vihreä puolue. Ja mä toimin siinä varajäsenenä, ja kansanedustaja Inka Hopsu on siinä varsinaisena jäsenenä. Ja totta kai niin kuin hänen asemansa puolesta, ja varmasti kokemuksestakin puolesta, hän on siinä sitten yhdessä kuitenkin tätä vihreää näkökulmaa tuodaan näihin asioihin mukaan. Ja kausi tavallaan, niin kuin, tulin valituksi tuossa viime vuoden puolella, tuli informaatio siitä ja nyt vielä odotellaan, että mitä se käytännössä sitten on, mutta ehkä näitä samoja arvoasioita sielläkin pääsee keskustelemaan. Joo, eli te et ole vielä istunut, sä et ole vielä istunut siinä niissä en kokouksissa. Miten ne toimii, että kuinka monta kokousta teillä on vuodessa? Neljä kertaa vuodessa taitaa olla kokous ja tämä on 4 vuoden kausi, okay. Eli 24 valitaan sitten uusi etno. Ja sitten on toki paikallisia etnoja, jotka toimii paikallisesti. Mä itse asiassa ennen tätä, se mitä mä tutustuin etnoon, on mä muistan, oliko se pari vuotta sitten vai jopa viime vuonna. No viime vuonna oli jo koronapuoli, no, se oli varmaan 2019 vuonna sitten, mä oon tosi huono ajanta jutelleen. Niin mä olin yhden hankkeen kautta, Make Some Noise-hankkeen kautta, missä säkin oot mukana. Shoot out, Make Some Noise. Irma Sittala, pitää muuten itse asiassa kutsua Irma tänne podcastiin. Jep, ehdottomasti. Kyllä. Ehdottomasti. Ja sitä kautta oli... Vähän, mikä tämä Make Some Noise on? Irma voi kertoa, mikä tämä Make Some Noise on. No, mutta kuitenkin kuuntelijoille... Se on semmoinen maahanmuuttajan nuorten Helsinki-hankkeen alla. Toimii semmoinen puhujafoorumi, asiantuntijafoorumi ja sitä kautta niin kuin minä ja muttakin ollaan oltu molemmat sinne mukana ja viety ilosanomaa eteenpäin. Kyllä. Ihan oikein kokemusasiantuntijan kautta, että kun meillä on tämmöiset niin kuin hybridi-identiteetit ollut tässä suomalaisessa yhteiskunnassa, niin sitä kautta mä olin yhdessä paneelikeskustelussa, mikä oli etnon järjestämä osana niiden vuosittaista kokousta. Niin okay. Se oli eka kerta, mä tutustuin etnoon.
Ja sitten mä olin vähän niin kuin seurannut, että millaista Etnon toiminta on. Ja tota, sit tuli puolueen sisältä hakukuulutusta, että tarvitaan edustaja Etnoon. Ja sitten tota, totta kai lähden mukaan siinä kohtaa. Että jos on mun asiantuntijuudesta, mun uskonto- ja kulttuurivuorovaikutustaidoista ja dialogityöstä on jotain hyötyä, ja varsinkin yhteiskunnallisen vaikuttamisen ymmärryksestä, niin ready to serve. Onko sulla mitään tiedossa, että mitä isoja asioita, muutoksia on Etnon kautta tullut, tai tällaisia, onko sulla mitään tietoa siitä? Mä en yhtään tiedä missä. Ehkä niin kuin Etnon neuvottelukuntana tekee tavallaan niin kuin julistuksia ja nämmöisiä, niin kuin, miten sä sanon, jakaa asiantuntijuutta myöskin sitten päätöksentekijöille, koska se on ministeriön alla, niin viesti sitten kulkee ministeriöille, ministereille ja sitä kautta valtioneuvostolle. Niin siinä mielessä on toki vaikutusvaltaa. Joo, ja miksi turhaa pitää neuvottelukuntia, jos niillä ei olisi jotain roolia. Mutta ehkä sitten 4 vuoden päästä mä voin tulla taas vuosittaiselle katsaukselle kertomaan, että mitä on muuttunut. Joo, kyllä mielellään niin kuin kysyisin, tai siis haluaisi tietää. Ja mun mielestä niin kuin yksi hyvä asia, mitä niin kuin Suldan Said tekee esimerkiksi, on silleen, että aina kun se menee Helsingin noihin kuntavaltuuston kokouksiin, niin se snappaa ja tekee IG-storeja siitä, että millaisia asioita siellä käsitellään ja tälleen, niin mun mielestä se on just hyvä, että se nuori, jota ei kiinnosta politiikkaa, niin se tuo sen niin kuin politiikan äärelle, että hei, näistä asioista me puhutaan tässä. Kyllä. Nyt me niin kuin tehdään päätös näistä asioista. Kannattaa miettiä, tai ei se sano sitä suoraan, mutta silleen, että siitä tulee silleen, että okei, no seuraavan kerran mä haluan kyllä sinne oikein henkilön tekemään oikeita päätöksiä, ettei sinne tule sit toisenlaista jengiä, jotka ei ehkä niin kuin edusta mun arvomaailmaa tekemään niitä päätöksiä. Siitähän vaaleista on oikeastaan kyse, että tota, kenet sä haluat, tai sitten A, jos sä haluat nähdä yhteiskunnassa muutosta, mikä se muutos on, miksi sä haluat sen, miksi et itse lähde tekemään sitä, ja toinen, jos et itse halua lähteä tekemään syystä tai toisesta, niin kuka on se henkilö, jonka sun mielestä voi lähteä ajamaan niitä asioita? Kyllä. Se on niinku se kokonaisuus. Puheen ollen siitä, että ketkä edustaa meitä ja pitäisi mennä niinku... tai silloin merkitystä, että millaisia henkilöitä sinne menee. Eli sä oot nyt ehdolla Vantaan kaupungilla, oliko se näin? Joo, mä oon ehdolla Vantaan kuntavaltuustoon, kaupunginvaltuustoon näissä kuntavaaleissa, jotka tulee huhtikuussa. Ja kuntavaalit, päätetään kunnan asioista, päätetään ihmiset, jotka päättää kunnan asioista. Ja se on tavallaan aika jännittävää, ne on 4 kuukauden päästä jo. Mitkä fiilikset? No, sanotaan näin, että tällä hetkellä fiilisten tasapainottaminen on vähän hassua siinä mielessä, että katsoo, avaa telkkarin, näkee, että mitä tapahtuu vaikka Amerikassa ja sitten ylipäätään just somekeskustelua seuraa, niin tavallaan vähän ristiriitaiset fiilikset siitä, että tuleeko tavallaan, niin kuin, onko Suomen yhteiskunta tavallaan niin kahtia jakautunut ylipäätään asioiden kanssa, vai mihin minimi tavallaan meidän semmoinen talkookulttuuri? Mihin katsoi se talkookulttuuri, mikä meillä on aina ollut, tehdään yhdessä, pidetään yhdessä puhtautta yllä. Mutta ehkä sille on aika varma, on sanonut aika paljon niin kuin kannustavia sanoja ihan eri ikäisiltä, omilta kavereilta, tutuilta ja vanhalta opettajilta ja kaikki, jotka on niin kuin jollain tavalla ollut mukaan tekemisissä elämän aikana ja jotenkin tullut heti ekoissa sanoissa silmi, että hei, hieno juttu, että hai ihmeessä, että tätä ollaan odotettukin. Ja se jotenkin lämmittää tosi paljon sydäntä, että tietää, että ei ole niinku, just, ei ole niinku niin itsekesken, että minä haen jippii, vaan se, että on joku syy, minkä takia hakee. Niin, tai sä oot silleen, että okei, no tämä ei ole vaan minä, joka luulee, että tämä on hyvä idis, vaan se on ilmeisesti muitkin ihmisiä. Joo, toivottavasti pari ainakin. tämä on sun eka kerta, kun sä haet. Joo. Tämä on mun eka kerta. Mä sain eka kertaa myös kutsun 2017 pyynnön, siis, että hakisin. 2017 oli mulle aika raffi hetki silloin. Mä olin just aloittanut opinnot ammattikorkeassa ja kulttuuriopintoja ja sitten mä olin eri järjestössä mukana. Että siis tavallaan niin kuin poliittinen vaikuttaminen tai yhteiskunnallisen hyvän tekeminen on ollut niin kuin lukiosta lähtien oikeastaan ollut mukana eri järjestöissä ja edunvalvontatehtävissä. Mä sitten ajattelin, että okei, no 2017 olisi varmaan ihan kiva. Ja sitten kun tavallaan se tuli se pyyntö, ja sitten siinä kohtaa mä jotenkin koin, että ehkä mulla ei ole aikaa
niin kuin lähtee ihan alusta asti luomaan sitä kampanjaa, niin silloin mä kieltäydyin. Mutta sitten meni vuosia ja huomasin, että eri paikkoja avautui, luottamustoimipaikkoja, ja sitten mä hain niitä, nehän millä me täytetään aina silleen matkan varrella. Ja sitten mä olin niinku sitä kautta ollut jo mukana, niinku tavallaan jotenkin niinku sivusta seuranneena sitä kuntapolitiikkaa, ja nyt tavallaan lähemmäksi, nyt kun mä oon töissäkin Vantaa-kaupungilla nuorisovaltuuston koordinaattorina, niin siinä ehkä tavallaan pääsi myös kaikkemaan ytimestä, että millaista on toimintaa. Ja sitten kun on ollut aktiivisesti seurannut, mitä Vantaalla tapahtuu, niin jotenkin ne molemmat näkökulmat on se politiikan näkökulma, on se asukkaan näkökulma, sehän ei muutu mihinkään. Ja sitten on myös tavallaan se, miten järjestelmä toimii. Niin pikkuhiljaa se vaan vahvistui siitä se ajatus, että kyllä tämä on mun juttu, että nyt now or never asenteella, että kyllä nyt mä hain. Tämä on kuitenkin silleen erikoista aikaa, tällä tämä niin korona-aikaa. Oletko nähnyt, silleen sä oot kuitenkin seurannut politiikkaa ehkä vähän aktiivisemmin kuin minä, niin oot sä huomannut, että miten niin kuin nämä vaalit tulee tai on eronnut edellisiin kuntavaaleihin? Toista on aika hyvä, koska Ylellähän tuli myös äskettäin semmoinen uutinen, missä ne sanoi, että ehkä niin kuin ne vanhemmat tavallaan tyypit, jotka on jo siellä valtuustossa, niin niillä olisi ehkä parempi chanssi pärjätä, koska niillä on se tietty kannattajakunta. Mutta sitten taas oli myös semmoinenkin pointti, että nuorilla taas saattaa olla, siis ylipäätään vaikka käyttää somea, ei pelkästään nuoret, vaan kuka tahansa voi hyvin käyttää somea, niin niillä taas voi olla hyvä chanssi, koska kaikki nyt on tavallaan kotona ja somessa kiinni, ja sitten sieltä vähän lähtee niitä harvoja rahallisella mainostuksella tai organisella näkyvyydellä saatuja mainoksista, no miksei, voi käännästä häntä. Että ehkä tämä asia tulee olemaan, että se oikeastaan sun oma verkosto, mikä sulla on, niin hyvin tämmöisenä muutenkin äänestäisi toinnäköisesti, mutta sitten ehkä se, tavallaan puhutaan aina niin torilla olevista mummoista, niin ehkä se vuorovaikutus vähenee siinä viime vaaleihin verrattuna, kun ei pääse kokoontumaan. Mä toivon, että korona paranisi pois, tai niin kuin menisi pois mahdollisimman nopeasti, että päästäisiin tavallaan normaaliin tilaan takaisin, mutta hyvin todennäköisesti näyttää, että vaalit käydään puoliksi somessa ja puoliksi tavallaan niillä tietyillä areenoilla, joissa taas yleisön määrä voi olla pienempi. Niin, tai ehkä se, että niin kuin somen määrä meidän elämässä on kasvanut tämän koronan aikana, koska ei ole, ulkona ei ole enää niin paljon mahdollisuuksia, mitä pystyy tehdä, ei ole niin paljon tapahtumia. Kyllä. Ei vitsi, mä muistan. Tai yksi niin kuin hyvä asia niin kuin näistä vaaleista aina kun tulee, tai mun mielestä kiva on se, että on tapahtumia. Sitten on tosi paljon ystäviä, jotka on niin kuin politiikassa. Niin sitten se on tosi kivaa niin kuin aina mennä, että se kahvittelee semmoiset pienet niin kuin bileet. Sitten joku pitää puheet ja sitten niin kuin pääsee. Se sosiaalinen kanssakäynti, se tuo sellaista tietynlaista energiaa. Kyllä. Ja iloa niin kuin elämään ylipäätänsä. Mutta sulla on, eli periaatteessa sulla pitäisi olla hyvä chanssi, nyt kun on some kautta. No, ei tiedä. Mä oon niin kuin tykkään sanoa aina silleen, että vaikka kuinka paljon on niin kuin muuten aktiivinen, se ei asia ratkee silloin, kun se henkilö, joka haluaa tukea sua, menee kirjoittamaan lappuun vaaliaikana, äänestysaikana, sen numeron laittaa sinne urnaan. Se on se, missä se ratkaiseva tekijä on. Nyt voi olla, totta kai ihmiset voi sympata, mä oon silleen, hei muttakin, jos toi siisti, että sä pääset, hei se olisi tosi siisti, se olisi tosi siisti. Mutta se on ongelma, että mä en ole vantaalainen. No, mutta ylipäätään, niin kuin, että se oikeasti se ratkaiseva tekijä on siinä tuessa, se tuki antaa energiaa, se antaa sulle, että okei, sä oot oikealla tiellä, mutta todellakin se ratkaiseva tekijä, se on niin kuin, että sä cut the bullshit tyylisesti, että vaalin jälkeen sä voi sanoa, että no hei, mä sain 500 tykkäystä joka postaukseen, miksi mä en päässyt läpi. Vaan se, että kuka sua alkaa äänestämään. Ja se, että kuka sua äänestää, niin äänestäjiä pitää vakuuttaa taas sillä tavalla, mitä asioita sä ajat. Okei, puheen ollen siitä, mitä asioita sä ajat. Toi on hyvä, hyvä kun toit ton esille. Mulle no, aika monta asiaa on tärkeää, mutta mä oon koittanut vähän tematisoida, mitkä mulle asiat on niinku kokonaisuuksina, mitä mä haluan tuoda, just niinku kunnan päätöksenteossa. Et totta kai osaaminenhän voi olla vaikka valtakunnallista tai Euroopan tai maailmanlaajuista, mutta kuntapolitiikka on vähän erilaista. Ja siellä se voi olla niinku ratkaisutekijä tuollaiset, kulkeeko se bussi tietystä puolesta, onko sulla urheilukenttä hyvässä kunnassa, ja näin tällaisia asioita. Mulle ehkä se kolme pointtia, mitä mä oon tavallaan koittanut itse ja aion nostaa, on kulttuurikysymykset,
on koulurauha ja on turvallisuus. Totta kai sitten on monia muita asioita, koska mä ylipäätään koen, että hyvä päättäjä ei ole se, että jolla on valmis agenda. Tiedätkö, mä voin tehdä vaikka tämän pituisen vihon asioista, mitä mieltä mä oon. Mutta tärkeintä on se, että manifesto antaa sille kadulla somessa ja laittaa kaikille pdf-nä. Vaan se, että sun on päättäjä, joka A, ei unohda äänestäjiä. Tai ylipäätään kansaa. Ei silleen, että 4 vuoden välein, hei moi moi, kiva hei, kiva parta, muttakin joo. Vaan se, että sä pidät heistä huolta. Ne on äänestänyt sua. Toinen, sä oot vuorovaikuttava. Sä voit olla yhtä lailla sitä mieltä, että tähän tulee tämmöinen tie. Mutta sä et ole vielä kuullut niiden mielipideitä, jotka tavallaan asuu sen tien toisella puolella esimerkiksi. Tai muuta vastaavaa. Päättäjän tärkein ominaisuus on saada kaikki tieto ja sitten sen tiedon pohjalta tehdä se päätös. Ja miettii ne vaikutukset. Ei silleen, että sä painat nappia ja lähdet kokouspalkkion kanssa kotiin, vaan se, että mikä se vaikutus on sille yhteiskunnalle. Olla tietyllä tavalla niin kuin läsnä. Kyllä. Että ei feidaa vaan sille, että hei kiitti, kun mä niin kuin, kiitti veloista ja sitten niin, niin. Niin edelleen. Mutta mä mietin vaan sitä, että koska noi kuntavaltuutetut, niin ne on yleensä silleen, se on vähän niin kuin vapaaehtoistoimintaa tietyllä tapaa. Kyllä. Sä et saa niin kuin palkkaa siitä. Niin, että on päivätyössä. Sä, niin, sä et ole päivätyössä. Niin mä luulisin, että se on ehkä se yksi syy myös, että ihminen, joka, niin kuin, okei, sä oot vielä nuori, sulle ei vielä lapsia, tai silleen, niin kuin, sä et ole, sulle ei ole semmoista isoa perhettä, mitä sä huolehdit niin kuin jälkeläisiin, right? Mutta jos joku henkilö, jolla on niin kuin perhe, ja sit sillä on duunipaikka, ja, niin sit se on vielä tuolla kuntajutussa, niin kuin valtuustossa, ja sitten vielä pitäisi tehdä niin kuin lisäduunia, niin onko se sun mielestä, mitä sä näet, onko toi vähän liikaa vaadittu, tai, pitäisi, niin kuin, tai pitäisikö olla aika, jos sä oot sillä, että hei, sä oot menossa kuntavaltuustoon, tai pyrit siihen, niin sun pitäisi olla kiinnostusta ja pitää huolta näistä. No totta kai mä haluan itse luottaa, että joka ikinä, joka hakee, niin hakee omasta tahdostaan, eikä mistään pakotettuna. Puolueella voi aina olla joku kiire saada listat täyteen niin sanotusti, mutta tärkeintä on se, että kuka tahansa, joka ehdolla voi tulla valituksi. Mm. Se ei saa olla niin kuin sattuman kauppaa se, että oho, ups. Okay, jaa, kiva, uusi harrastus. Ei, vaan se vakavuus pitää kuitenkin olla siellä. Me puhutaan veronmaksajien rahoista. Ja sillä rahalla pitää pyörittää kokonainen kaupunki. Ja monesti niin kuin ihmiset unohtaa se, että kuntavaltuusto on lähin vaikuttavin tekijä kansalaista kohtaan. Just näin. Se on se koulu, se on se urheilukenttä esimerkiksi, ja se on se ne sun katuvalot sillä ostarilla, kun sä kävelet pimeällä esimerkiksi. Eli nämä moni asia vaikuttaa siihen. Ja sitten totta kai on myös, kunnallahan lakiteknisesti on ne tietyt tehtävät, ja jos tulee maakuntauudistus, niin sote saattaa myös siirtyä sinne, tai siirtyykin sitä osalta. Että on toki monta asiaa, jotka kunnalla on niinku perusvelvoitteina. Mutta tärkeintä on se, että sulla on se asukas, jota sä haluat, se viihtyy siellä kunnassa. No, noista asioista, mitä sä haluat tuoda sinne esille, yksi niistä oli omaishoitajat. Joo. Ne on sulle tärkeitä. Joo. What's up? Sä oot nuori mies. Miksi sua kiinnostaa omaishoitajat? Mä oon itse ollut omaishoitaja. Se on yksi asia, mitä moni tavallaan tulee semmoisella shokkifiiliksi. Ai joo, että miten sä oot 23-vuotias, sä oot ollut omaishoitaja. Mä olin 2 vuotta sitten omaishoitaja mun mummille. Kävi niin, että mummi sairastui, näin niin kuin, no, vanha ihminen sairastuu luonnollisestikin, ja sitten hän oli pitkään sairaalassa, ja sairaalassa hän ei niin kuin, saanut tavallaan, kun hän ei osannut mitään muita kieliä kuin hindi ja punjabi, oikeastaan ei edes hindiäkään kunnolla, vaan punjabia, niin oli vähän vaikea tavalla kommunikoida, ja ylipäätään se sairaalaympäristö ei ollut hänelle se paikka, missä hän koki, että hän tervehtyisi niin hyvin. Sitten me nähtiin, että okei, nyt ei tarvii semmoista aktiivista lääkäriiden läsnäoloa tässä, ja sitten me kysyttiin, että hei, että kuinka nopeasti hän pääsee takaisin kotiin, johon hoitajat tuumasi, että kyllä tässä kuitenkin tarvii vielä tarkkailua ja tarvii vielä lääkkeitä ja antamaan muuta vastaavaa, mutta on semmoinen mahdollisuus kuin omaishoitajuus, jossa tavallaan, ja sitten tulee myös kotihoidon väkeä auttamaan ja laittamaan, niin kun ei mennä sairaanhoitaja, niin en mä pysty niin kaikkia hommia tekemään, niin... sitten siinä oltiin, että okei, kuulostaa hyvältä. Ja se oli mummillekin kiva juttu, että hän ei tarvinnut enää niinku viittomaan, tai siis niinku omia outoja viittomia selittää siinä, että mitä sä haluut.
sitten me tähän oli ja sitten pohdittiin, että kuka meistä perheenjäsenistä ryhtyy omaishoitajaksi. Ja mä koin, että niinku, totta kai koko perhe on siinä apuna, kun me asutaan samassa talossa, mutta mä koin, että mä haluan auttaa tässä kohtaa niinku, sille erityisemmin, jos tarvitaan joku yksi henkilö. Ja siinä kohtaa mä ryhdyin 21-vuotiaana omaishoitajaksi, tai 20-vuotiaana, en muista, kun vanha mä olin silloin. Mm. Et, tota, se kesti vuoden verran, se omaishoitajuus, ja se tarkoitti tavallaan mummin asioista huolehtimista. Se ei sille ollut mitenkään niin kuin uusi juttu sinänsä, koska kulttuurisestihän niin kuin meillä on se, että pidetään vanhemmista huolta. Ja ainahan me oltiin aina mumminkaan menty lääkäriin ja tota, ihan pienestä pitäenkin, joskus 12, 13, 14, 15-vuotiaana niin. Ihan niin kuin tulkkaamaan ja tota, auttaa paperiasioita. Niin ei silleen tullut isona juttuna, mutta sitten niin kuin, kun katsoi sen oman arjen, joka tietenkin oli niiden opintojen ja muiden kanssa, eräällä tavalla raskasta ja sitten saatiin hyvin niin kuin perheen kanssa pidettyä huolta ja mummi jopa paranikin siinä vuosien varrella, kunnes tulisi taas luonnollinen kuolema eri aiheista. Otan osaa. Kiitos. Tota, on, siitäkin onko aikaa, mutta tota, niin siinä oli tietenkin se, tota, huomasi sen ja sitten alkoi tutustua, että mitä omaishoitajuus on niin kuin muilla. Mm. Että omaishoitajuus on yhtä eri asia, että mä olin oman mummin omaishoitaja, että mä halusin häntä palvella siinä kohtaa ja antaa takaisin, kun mummi on ollut myös osana mun lapsuutta. Mm. Ja sitten tota, sit mä näin, että mitä muilla on. Muilla voi olla, että sä oot ollut samanikäinen, 70-vuotias hoidettava, 70-vuotias omaishoitaja. Tai että sä oot sun vaimon omaishoitaja esimerkiksi, että ootte molemmat vanhuksia. Niin tavallaan, miten sä siinä kohtaa teet? Tai lapselle omaishoitaja. Mm. Työssäkäyvä vanhempi on lapselle omaishoitaja. Mä tajusin, että se omaishoitajan ryhmä on tosi laaja. Ja monimuotoinen. Monimuotoinen ja ehkä heidän ääni ei kuulu niin hyvin. Että aina ei ole kaikilla niin hyvät mahdollisuudet myös omaishoitajiksi. Ja omaishoitajahan ei ole semmoinen, tiedätkö, kun on muita luottamustoimia, tiedätkö, sä menet kokoukseen, läppäri kiinni, kokous ohi. Sometat siihen samalla. Niin, omaishoitajat ei ole sitä. Mm. Omaishoitajalle ei ole työaikaa, vaikka teknisesti sulla on joku, mutta niille ei ole. Ja silloin kun omainen huutaa apua, sä autat. Mm. Mitä niin kuin, asioita, sä haluat niin kuin, tuoda tuota asiaa esille, tuota omaishoitajuutta. Mitkä oli sellaiset kokemukset, mitkä tuli sulle mieleen, että okei, tämä asia voisi tehdä paremmin tai tähän asiaan tarvii muutosta. Mm. Koska yleensä jos joku sanoo, että vie niin kuin politiikkaa jonkun asian, niin se tarkoittaa, että haluaa jonkunlaista muutosta. Millaista muutosta tai mitä sä haluat tehdä tämän omassa asian? Mitä sä haluat tehdä tuolle asialle? Ensinnäkin on tietenkin aina pitää huolta siitä, että se resurssien määrä, se taloudellinen resurssi, eli rahamäärä, mitä kunta tukee omaishoitajien, se ei saa olla yhtään pienempi. Siitä ei saa leikata. Ja aina tulee erilaisia tilanteita, missä tulee leikkaustarpeita ja perusbudjettikeskustelut joka vuonna. Mutta se, että et jos jokin asia on vähemmistössä, ei tarkoita, että ne ei olisi enää yhtä, niin kuin tavallaan, kuka tuo niiden asioita esiin. Eli ne kokemukset täytyy nostaa ja pitää huolta, että resurssit ei ole vähäiset. Koska muutenhan se vaan tiukentaa heidän elämäänsä. Varsinkin kun omaishoitajien palkkio, se on palkkio, niin se ei ole semmoinen, missä tavallaan niin kuin kaikki ei pärjää pelkästään sillä. Ne on 24-7 tekee tavallaan työtä siinä, mutta ne ei taas pärjää, eikä ne voi mennä muualle töihin, koska se voi jättää vaikka sitä omaistaan. Se koet ensinnäkin sitä, että voi jättää. Niin tuen määrä on yksi semmoinen asia, mikä täytyy myös ensinnäkin puhua ihan valtiotasolla, mutta myöskin tavallaan kuntatasolla pitää huolta niistä resursseista. Toinen on ehkä yleinen. Se, mitä poliitikolla tulee myös vallan kanssa, on vastuu. Poliitikot on näkyviä henkilöitä, jos sä oot näkyvä poliitikko. Ja sulla on mahdollisuus käyttää ennä sitä ääntä. Sä oot tämmönen äänitorvi. Sun ääni kuuluu paljon enemmän kuin jonkun toisen. Niin siinä yksi asia on se, että miten omaishoitajien stigmatisointi. Eli semmoinen, että jotenkin kuvitellaan, että esimerkiksi kun omaishoitajakin väsyy, varsinkin koronan aikana, kun voi olla jotenkin tauotuslaitokset tai semmoiset, missä jos haluaa itse pitää lomaa, niin sitten se vanhempi henkilö voi mennä esimerkiksi sinne hoitajien luo. Niin nehän, mä en tiedä, ainakin mä oon kuullut, että osa niistä on ollut kiinni. Ja sitten se, tai että jos sä pidät omaishoitajana lomaa, sitten naapuri tulee sanoa sulle, että mun naapurit oli kivoja, mutta jonkun, että mä oon kuullut eri kertomuksia, missä naapuri tulee sanomaan sulle, ai, miten sä kehtaat muttakin jättää, tiedätkö, ajetat sä johonkin taukolaitokseen, ajetat sä yksin vai sun omaisen, tai niin kuin miten sä kehtaat. Että tämmöinen stigmatisointi siinä,
Ja sitten sen lisäksi silleen, että sä itsekin rasitut siinä fyysisesti ja henkisesti. Nämä on tämmöisiä stigmatisoita kysymyksiä, mistä moni ei tiedä. Ja niitä vaan niinku oletetaan. Ja nämä on niitä asioita, mihin mä ensinnäkin haluan. Vähän niin kuin säkin olet eräällä tavalla influenceri, kun sä tuot tarjonta esiin, mutta politiikan mukana sä oot tavallaan myös yksi influenceri. No, älä kutsu mua influenceriksi. No ei. Silloin brändätyt tavarat, se on influenceri. sä pystyt tuomaan sen asian vakavuuden esiin. Mm. Ja sitten kun sitä puhutaan siitä myös tuodaan poliittisia päätöksiä tehtäväksi. Ja nämä on niin kuin ne tällä päällimmäiset ajatukset. Sitten totta kai itse myös opimatkan varrella lisää tästä aiheesta. Mutta lähinnä se, että se perusasia on kunnossa. Että mä en halua, että tätä ryhmää unohdetaan. Joo, se on tärkeää ja mun mielestä yhteiskunnan, tai eri ihmisillä on erilaiset näkemykset siitä, mutta ehkä semmoinen, missä me ollaan ehkä samaa mieltä, että yhteiskunnan tarkoitus on sitä, että ihmiset, jotka elää siellä, niin kuin, että ne elää mahdollisimman hyvää elämää. Mm. Niin kuin, sitten se on taas toinen kysymys, mikä tarkoittaa hyvää elämää niin, itsessään. Turvallisuus oli semmoinen asia, mitä sä toit myös esille. Mitä se meinaa? Turvallisuus. Meinaa ensinnäkin monta asiaa. Mm. Se voi lähteä ihan siitäkin, että on turvallista kävellä kadulla. Ja nyt joku voi sinne, ai joo, eikö se ole turvallista kävellä kadulla? Mistä se johtuu? Bla bla bla. Mm. Kyse on siitä, että turvallisuus on myös tunne. Mutta sitä voi myös määritellä erilaisilla asioilla. Ja mä näen, että me tarvitaan valtuutettuja, joilla on kokemusta turvallisuudesta. Mm. Mun kokemus turvallisuudesta on, mä oon eri järjestöissä tehnyt turvallisuuteen liittyviä asioita, mutta myöskin Vantaan kaupungilla nyt, kun mä oon töissä, niin mä oon osana turvallisuussuunnittelun ohjausryhmää, jossa laaditaan Vantaan kaupungin turvallisuuteen liittyviä asioita. Ja se on tavallaan niin kuin herättänyt mut ihan uudenlaisen näkökulmaa. Ja turvallisuus ei pelkästään tarkoita sitä, että siellä on vartioita, tiedät sä, kadulla. Turvallisuus voi lähteä ihan siitä, että on katuvaloja. On kaupunkisuunnittelu, jossa sulla ei ole 4 baaria, niin kuin, että sä metrin etäisyydellä toisestaan. Ja lapsiperheet viihtyy esimerkiksi tietyllä alueella. Ja semmoista niinku harmoniaa, niinku rauhaa on siinä ehkä yksi tärkeä tekijä. Ja turvallisuus ehkä niinku, näin semmoisen hienoja, kun sana käsitteenä myös tarkoittaa turvallista tiloa. Mm. Ja se ei pelkästään tarkoita, että on aina väkivaltaa tai jotain muuta, vaan turvallisuus voi olla niinku joka aspektilla tavallaan tärkeä kokonaisuus siinä. Että sä koet olosi turvalliseksi asua, elää tässä kaupungissa. Ja se voi olla ihan kriisivalmiudesta turvallisuuteen liittyen, mulla on lentokenttäkaupunki Vantaalla, niin se voi olla kaikkeen siihen liittyvää. Se voi olla viranomaisten tukemiseen liittyvää. Se voi olla siihen, että yhteiskunta elää harmonisesti. Eli turvattomuus poistuu. Ja se on niinku yksi asia, mitä mä haluan nostaa ja korostaa ja tuoda paljon vahvemmin esiin Vantaan kaupungin päätöksenteossa. Oletko kokenut, että se periaatteessa puuttuu, tai onko toi vaan enemmänkin, että siihen pitää panostaa vaan enemmän, tai mistä se toi, tiedätkö, sulla on niinku, vähän niin kuin bisnesidea tulee aina siitä, niin, kun sä huomaat, että jotain puuttuu, yeah, ja sitten joku tarjoaa sille, että hei, tässä on ratkaisu tähän asiaan, niin ootko sä huomannut, että Vantaalla olisi turvattomaa, tai niin kuin, että mistä toi sun niin kuin passion asiaa kohtaa tulee? Ehkä lähtökohtaisesti lähti aina siitä, kun huomasi, kuinka tärkeää työtä on turvallisuustyö. Se on ehkä semmoinen niin kuin suola ruuassa. Jos sitä ei ole, niin sä maistat sen. Mutta sä et ikinä muista sitä. Ja se on yksi syy. Ja kun aina huomaa silloin tällöin, että just tämä niin kuin eripuraisuus, rauhattomuus on lisääntynyt. Jatkuvasti on lisääntynyt. Ei tarvitse uutisia avaa ja huomaa, että on lisääntynyt. Niin se myös luo turvattomuutta. Rauhattomuus lyö myös turvattomuutta. Eli nämä asiat, mitä me arvopohjaisesti keskusteltiin aikaisemmin, niin ne yhdistyy eräällä tavalla siinä. Ja sitten avaa vaikka jonkun Facebook-ryhmän tietyllä alueella, siellä joku valittamassa tai kertomassa asioita jostain, että on kokenut hyvää tai huonoa, ja sen tiettyjä aspekteja löytyy, että ei koe olonsa turvalliseksi. Niin mun mielestä se on semmoinen asia, mitä päättäjien täytyy ottaa puheeksi. Ja sitten tuohon liittyen sulla oli just toi koulurauha. Joo, se on yksi semmoinen niin kuin koulutus ylipäätään. Tämä kolmas teema, koulurauha, on semmoinen, että ylipäätään me ei saada unohtaa koulutuksen merkitystä. Ja mä uskon, että koulutuksen tavallaan hyvä koulutus antaa tosi hyvät eväät jatkoa elämää. Että ei tarvii edes niin kuin, tavallaan pohtia vaihtoehtona semmoista rauhatonta tai edes niin kuin konfliktiomaisuutta siinä, vaan että antaa puitteet rauhallisellekin elämälle.
Mites, niin kuin, onko sinulla tullut jotain ideoita, että miten sä pystyt edistämään koulurauhaa, niin kuin kun, jos sä nyt pääset valtuustoon, niin mitä sä pystyisit tehdä, jotta koulurauha niin kuin edistyisi? No yksi koulurauhan vaikuttava tekijä on nämä kouluväkivalta- ja koulukiusaamistapaukset. Ne koskettaa mua ihan henkilökohtaisesti tosi paljon. Olen kokenut koulukiusaamista ja kouluväkivaltaa pienenä. Ja mä tiedän, että se tekee elämästä todella helvetillisen. Ja nykyään somen takia se ei vaan ole siellä koulussa, se jatkuu se himaan jatkuu, asti. Se jatkuu himaan asti, se jatkuu. Se tulee tietysti aina sun sänkyyn asti, kun sun puhelin on siinä vieressä. Eli, ja se, se on yksi aspekti. Se luo pelkästään jo sellaista, että sä enää opiskele, jos tiedät, sun sä et pysty enää opiskelemaan. Kaikki asiat menee poikki siinä tilanteessa. Niin me tarvitaan myös päättäjiä, jotka pitää näistä asioista huolta. Ei silleen, että me tehdään yksi aloite. Joku voi sanoa, että no mistä tässä on konkretiaa, että konkreettia, tee aloite, tee paperi. No jos mä olisin valtuutettu, mä tekisinkin sen, että nyt tuu tavallaan niin kuin, siitä puhumaan. Mutta miten se paperi takaa? Tehtiin, tiedätkö? Joo. Paperilla tehtiin. Niin, kaikki hyvin. Vaan tarvitaan henkilöitä, jotka puolustaa niitä jatkuvasti. Koulurauha myös tarkoittaa, että pitäisi olla se koulu, missä opiskella. Eikä se, että ne koulut lakkautetaan tai vaikka ne olisi ihan käyttökelpoisia. Tai opiskelijat sisäilmaa täynnä huonoa sisäilmaa olevissa kouluissa, jossa muuten alkaa päätä särkemään, alkaa muita allergisia reaktioita. Ja mä en itse niin kuin näe sellaista, että asia kestää niin pitkään, kunnes se kestää, vaan se, että jos me puhutaan lapsista, nuorista, tulevaisuudesta, niin niille pitää tarjota parasta. Ja sen takia koulurauha on mulle semmoinen, mihin sitten päädyin, on se, että se kattaa aika monia. Se kattaa koulutuksen merkitykseen, koulutuksen tilat, puitteet, mahdollisuudet, jopa yksilöisiä koulutuksia. Me ollaan aika erilaisia henkilöitä. Ja sitten myös siihen, että sitä koulukiusaamista ei ole. Mä oon itse nähnyt, joka vuosi tulee joku koulukiusaamiseen liittyvä. Jopa kun mä oon itse ollut pieni vantaalaisessa koulussa opiskellut ja kokenut sen. Ja sitten totta kai tämä Kytöpuiston tapaus äskettäin on viime vuoden puolella noussut taas iso juttu, jossa on näitä pahoinpitelyjuttuja ollut, niin, tai kouluväkivaltaa, niin silleen, että mikä muuttui vuosien varrella? Muuttuiko mikään? Jos Gurman, mikä luokka se oli? 4., 5., 6. luokkalainen koki koulukiusaamista. Ja sitten tämä henkilö, missä tahansa koulussa, tähän on tässä niinku tip of the iceberg, jotka tulee jatkaa uutisiin, kokee koulukiusaamista. Mitä siinä välissä muuttuu? Ja tämä on niinku se, mitä mä haluan itse lähteä syventymään. Politiikka on vähän semmoista selvitysretkeä myöskin, että sun pitää lähteä selvittämään asioita, tehdä niiden eteen jotain. Ja nämä tämmöisiä asioita, mitkä, no, musta herättää tunteita, mutta myöskin pystyy rationaalisesti tavallaan ajattelemaan sitä asiaa. Ja sitten jos me rakennetaan tulevaisuutta kouluista, nuorisoon liittyvistä asioista, ja tämä koulurauhan myöskin tavallaan kattaa niin kuin nuorisotyön aspektit, eli se ei tarkoita, että pelkästään koulun rakennuksen sisällä. Että aivan kuten sanotaan, että koulumatkakin on kouluaikaa, niin myös koko lapsuus, nuoruus on koulurauhaa. Se on niin kuin se koko ajatus mulle. Joo, ja toi on tosi tärkeää, koska se voi olla se yksittäinen asia, mikä niin kuin vaikuttaa nuoreen sillä tavalla, että se lähtee niin kuin sen kehitys menee niin kuin laskee. Tai jos sun kaikki aivokapasiteetti on silleen, että hei, mä haluan, että mä kiusataan, niin miten sä pystyt oppimaan uusia asioita? Uusien asioiden oppiminen on muutenkin vaikeaa. Ja sit, jos sulla on niin kuin paineita siinä takana, niin se ei hyödytä meitä, se ei hyödytä myös yhteiskuntaa, koska näistä pitäisi tulla uusia veronmaksajia. Ja jos ne ei kykene siihen, niin niillä tulee sellaisia traumoja, että ne ei pysty, koska sä et ikin tiedä, koulukiusaaminen on myös spektrumi, että on se, että joku kuolee ja sitten paljon vähemmän. Mutta me ihmisenä me ollaan niin erilaisia, niin me ei tiedetä, mikä on just kullekin henkilölle niin kuin pahin. Ja sitten kuitenkin jokainen meistä kokee, jokaisen ongelma itselleen on kuitenkin suurin ongelma, koska me koetaan tätä todellisuutta niin kuin subjektiivisesti. Ja se on toki. Sitten toki on niitä NS-pointteja, millä sä erityisesti lähdet rakentamaan. Ja sitten kun kuntapolitiikassa ollaan, niin on hyvin varmasti monia samanlaisia henkilöitä, joilla on samanlaisia kokemuksia tai tietää, että haluaa myös edistää samanlaisia asioita. Ja mä toivon todellakin, että näistä asioista ei tarvitsisi edes debatoida. Että ne olisi itsestäänselvyys Vantaan päätöksenteon niin kuin pyhäkössä.
Nyt kun me ollaan vielä tässä politiikan aiheessa, niin tuli vaan mieleen tuosta. Sä oot seurannut, mitä Jenkissä on tapahtunut. Valitettavasti. Ja siis mä en tiedä sitä äijää, joka niinku, yksi niistä äijästä, joka on niinku näkyvin siinä koko vallankumouksessa. Sillä on semmoinen hirvi juttu päässä ja se on ilman paitaa ja Jenki lippu siinä. Mä oon silleen, wow, mistä ne on löytänyt tällaisen tyypin, tiedätkö? Ja se, en mä tiedä, walk me through. Mä en ole itse hirveästi seurannut, mutta nähnyt vaan somessa, tiedätkö, kaikki on niinku somettanut silleen, että mitä tässä on tapahtunut. Kerro mulle, mitä siellä tapahtuu. Kerro kansalaisille, what's going on? No toivon, että kansalaiset löytää myös jonkun paremman jenkkiasiantuntijan kuin minä, mutta since we are here, mä aloin itse seuraa. Mun piti sinä päivänä. Se oli niin kuin sinä yönä mennä 10 nukkumaan, että herätä aikaisin ja lähtee töihin, mutta avasin sitten puhelimen ja katsoin, että mitä ihmettä tapahtuu tuolla Amerikassa. Ja sitten siellä oli joukko ihmisiä päättänyt lähteä Capitol tehdä, niin kuin mä kutsun sitä terroristi-iskuksi. Sillä ei ole mitään asiaa, että sä asiattomasti mennä noihin paikkoihin, tai ylipäätään mihin tahansa paikkaan mennä asiattomasti, niin ei ole hyvä juttu. Tehdä iskun, semmoisen niin kuin häiriköidä, tehdä iskun Capitoliin, joka on niiden kongressitalo, Amerikan kongressitalo, niin kuin heidän eduskunta voisi ehkä verrata. Ja oliko toi Washington DC? Joo, kyllä. Ja se oli ihan kaoottista. Oli uutisia siitä, että poliisit ei saanut backupia tai vartija tai niinku turvallisuus ei saanut backupia. Mikä on tosi outoa, koska jos eikö tollaiset tilat yleisesti niinku ole prioriteetti ykkösellä? Näin mä miettisin itsekin. Tai sitten samaan aikaan, jos siinä on joku... Tarvii Gurmanin turvallisuus asiantuntajuuden sinne. Mä voin kertoa, miten kannattaa miehittää paikka, jos ei vaan. Joka oli taas eräällä tavalla tosi absurdia. Ja sitten tyypit meni sisälle ihan minkäkin näköisiä Trumpin kannattajia kaikki. Ja nyt tuli just äskettäin uutisia. Eikö Trump twiittanut jotain tuohon asiaan? Oli. Siinä oli äskettäin mäkin taas koidin syventyä asiaan, oli se, että oli kutsunut tavallaan kaikki sinne. Ja sitten samaan aikaan, kun ne oli siellä, oli samalla lietsonut sitä tavallaan enemmän, että tulkaa, tehkää tuhoa. Ja sitten samaan aikaan, kun hänen piti presidentillisesti kieltää heidät tekemästä mitään ja tuomita tämän tekoon, niin sitten samalla sanoi, että mä rakastan teitä. Niin, vähän silleen, hetkinen, kiitos vaan presidentti teille tästä typeryydestä jälleen kerran. Mutta oli kyllä kaiken puolin aivan kaoottinen. Mä kutsun sitä surulliseksi iskuksi demokratia kohtaan. Niiden tarkoitushan oli pysäyttää se kokous, jossa vahvistetaan Joe Bidenin presidentti, tavallaan tämä vaalijuttu. Ja sitä ne koitti... Tulokset, sori. Niin, tulokset. Ja sitä ne koitti tavallaan niin kuin estää sillä. Ja sitten kun ne on siellä, ne rikkoo omaisuuden, ne valtion omaisuutta, kaikki ne puhujapöntöt, näin siinä pelasi puhujapöntöt ja kaikki. Ne niin kuin myy niitä eBaystä jossain. En mä tiedä, missä ne. Mutta anyway. Mä vaan toivon, että ne jää kiinni, ja tietysti. Ja ne on siellä niin kuin meuhkaamassa ja aiheuttamassa vaaratilanteita. Joo. Vaikka tää on niin kuin koomista, mutta on samalla tavalla tosi surullista on, ja tosi vakava. On. Kun se ei todellakaan ollut mikään luokkaretki, jonne sä menet, tiedätkö. Hei, OP, voiko mennä istumaan tuohon penkillä, ota musta kuva. Silleen, että ei, sä oot nimenomaan terroristi iskua tekemässä tässä ja aiheuttamassa tietysti tosi paljon rauhoittumutta. Ja mä sanon, että toi ei ole yhtään isänmaallista. Niin kuin patriotismi ei ole sitä, että sä menet tuhomaan sun maan tärkeimpiä rakennuksia, aiheuttamaan kaaosta ja pelottelemaan, estämään poliittisia päätöksiä, jotka on jo tavallaan kansan toimista päätetty. Vaalit on ohi. Deal with it, orange guy. Mä en tiedä, toi vaali on ollut tosi, tosi kaos monelta eri niin kuin, kannalta, mutta mä mietin vaan, että onko tämä niin kuin, tää sosiaalinen media ollut se syy, miksi ihmiset reagoi tälleen entistä niin kuin, vahvemmin. Koska noita vaaleja tulee joka 5, 4, 6 vuoden välein, riippuen maasta, niitä tulee koko ajan jatkuvasti uudelleen. Miksi tämä on herättänyt näin paljon tunteita? Onko se just se, että sosiaalinen media, ja sitten kun ihmiset on ollut vaan somessa, sä oot ollut, tiedätkö, ennen sä olit 3 tuntia päivässä, tiedätkö, somessa, nyt sä oot joku 6 tuntia, sä oot menettänyt duunin, tiedätkö, sä istut vaan 6 tuntia himassa ja flippailet siellä, tiedätkö, vihervassarit tai oikeisto, tiedätkö, niin kuin ihan sama, niin kuin kummalla puolella sä oot,
niin kuin sä vaan flippaat sille toiselle puolelle, tiedätkö? Ja sit sä niin kuin haluat vaan päästä kaikki ulos. Mm. No mä sanoisin, että se on kyllä paljon pitkäaikaisempi kuin se, että mitä korona-aikana tapahtui. Mm. Tähän on lähtee takaisin se 2016 vuoteen, kun ääriväkivaltainen äärioikeiston tuella muun muassa, tai ylipäätään äärioikeiston tuella nousi Trumpin valtaan. Ja siellä annettiin lupauksia, siellä luotiin lupauksia, jotka ei pakolle edes pidetty. Siellä luotiin vastakkainasettelua. Ja siellä mentiin vihan keinoilla. Siellä mentiin semmoiset niinku tosi likaisilla keinoilla valtaan. Ja toitoteltiin ihmisille, jotka ehkä muuten oli sosioekonomisesti huonommassa asemassa, että tämä sun tilanne johtuu tuosta toisesta henkilöstä. Ja hei, se on sun vihollinen. Mutta arvaa mitä? Että mä oon sun puolella, äänestä mua. Mm. Ja tämä tällainen niinku, tämän hyödyntäminen, sen lisäksi kun on vallassa, niin väkivaltaisen äärioikeiston kanssa flirttailu on aiheuttanut sen, että et on tullut tätä rauhattomuutta. Ne näkee, että okei, meidän oma pressa on siellä, me voidaan tehdä ihan mitä tahansa. Mm. Että siellä ei kuunneltu auktoriteettia, siellä ei kuunneltu viranomaisia. Se on selkeä merkki siitä. Ja tämä on trendi, joka Jenkeissä nyt vahvasti on noussut. Siellä on niinku ihan... Että se normaalisti, että se ihan oikeistolaiset poliitikot, ei siinä ole mitään pahaa, että se on oikeistolainen vai vasemmistolainen. Mutta sekin, kun ne on koittanut, niin kun se päätöksenteko ei enää perustu mihinkään tieteelliseen tai mihinkään rationaaliseen, se päätyy vaan siihen, että if it works, että se antaa mennä vaan. Että jos mä saan jonkun vihastumaan sillä, että mä sanon jotain väärin, fake news, että se kaikki tämä, luodaan joku rinnakkaisyhteiskunta ja luodaan jotain, se make America great again, että sä meet takas johonkin, mitä ei oikeastaan ikinä ollutkaan. Niin tällaisten, niin kuin joku takas joltain, joka on vienyt mukaan, tämmöistä turhan vastakkainasettelun ja väärän vastakkainasettelun luominen on aiheuttanut sen pihan. Ihminen ajattelee, että okei, että hei, jos on näin on, niin I'm ready for the fight tyylisesti. Mutta todellisuudessa asia ei ole näin. Ja sit se eskaloituu, kun ei sitä saa kiinni mistään enää. Ja sit se eskaloituu tällä tavalla. Ja se on selkeä merkki siitä, että viha puhe ei kuulu tähän yhteiskuntaan. Ja tollaista ei tulisi tapahtua enää ikinä. Ja siitä täytyy myös ottaa huomioon hälyttävät merkit myös Euroopassa ja Suomessa. Onko meillä puolueita, jotka luo vahvaa vihapuhetta ja koittaa brändää sitä sananvapaudeksi ja tehdä vastakkainasetteluita? You name it. Mutta tuossa sananvapaudesta, mä en ole mitenkään sitä mieltä, että ihmiset sais, tai mä en mitenkään puolusta tai ole sitä mieltä, että ihmisten pitäisi sanoa ilkeitä asioita toisille ihmisille tai lietsoa vihaa. Mun mielestä se on niinku tekona tosi huono asia. Mutta toisaalta mä oon sitä mieltä, että sananvapaus pitäisi kuitenkin olla. Ihan vaikka ne sanoo tyhmiä asioita, koska siinä vaiheessa, kun aletaan sensuroimaan jonkun ihmisen sanoja, niin sit se on aina siitä, että kenen mielestä mitä pitäisi sensuroida? Se menee siihen kysymykseen. Ja sitten se on taas tosi vaarallinen, koska okei, nyt on vihervassarit silleen, niin kuin sanoo, että okei, noi pitää sensuroida. Mutta sitten jos tulee se sananvapaus lähtee pois, ja sitten sanotaan, että oikeisto pääsee jossain historiassa vaikka niin kuin nousuun, sitten ne alkaa niin kuin sensuroimaan. Niin kuin Hitlerhän sensuroi niin kuin kommunisteja ja monia muita, tiedätkö, yhteisöjä. Niin sen takia mä sanoisin, että ehkä sananvapaus kannattaa olla siinä, vaikka ihmiset käyttää sitä väärin. Mun mielestä noi ihmiset käyttää sitä tosi väärin. Ymmärrätkö mun pointin, mitä mä yritän sanoa tässä? Eikä sananvapaus niinku, täytyy ymmärtää se siinä, että se on, tarkoittaa sitä, että nimenomaan sulla on oikeus ilmaista sun mielipiteet. Mutta pitääkö sun haukkua ketään? Ei, mun mielestä ei pitäisi. Niin tää on just järkevän käsitys. Ihmisen ei pitäisi just näin. Haukkuu, vaikka siitä ei tulisi mitään tuomiota. Ymmärrätkö mun pointin? Just näin. Mun mielestä ihmisten pitäisi olla ystävällisiä toisiin kohtaan. Ja siinä tapauksessa, jos sulla on... Kaikki ei toimi sen mukaan. Ihmiset tekee laittomia asioita. Näin juuri. Ja jos sen takia, jos saat suurimman tai semmoista niinku mahtivaltion presidentti, niin sun pitää huolta myös jo kaikista kansalaisista. Sä et voi antaa tollaista tapahtua. Samaan aikaan kun BLM protestin aikana Tump twiittaa, että when the looting starts, shooting starts, tai jotain tollaista. Ja samaan aikaan se sanoo näille protestityypeille, että hän rakastaa heitä. Niin tässä on selkeä vastakkainasettelu, mitä hän luo. Kyllä, ja ketään ei niinku pidä. Mä en ole hirveästi nähnyt ihmisiä, jotka niinku pitää, tai mä en tunne hirveästi ihmisiä, jotka pitää Trumpia mitenkään hirveän hyvänä ihmisenä. Tiedätkö? Niinku,
kaikki mitä se tekee, niin on kyllä vähän kyseenalaista. Mm. Totta. Ja ehkä se on totta kai mielipiteet mutta erilaisia. Mutta mun pointti on silleen, että vaikka sä oot oikeistoilta tai vasemmistoilta, älä tee väärin asioita. Just näin. Don't loot, vaikka sä oot bielämmäs, eikä se ole silleen, että bielämmä luuttas, vaan niin. Jotkut ihmiset näki sen niinku chanssin, että niin, hei, meni siinä nyt noin riehu ja sit mennään. Mutta sit taas, niinku, I guess, tiedätkö, niinku, et, tää on tosi niinku, vaikea sanoa, mut I would say, like, ihmiset, niinku, just chill, tiedätkö, love one another, ja tiedätkö, niinku, rauhoitutaan kaikki, tiedätkö, let's niin. Calm down, tiedätkö. Se olisi paljon paljon helpompaa, jos johtoasemassa olevat ihmiset ei lietsois. Totta, that's sitä ei point. Pitäisi tapahtua. That's the whole point. Joo, mutta valitettavasti on pahoja ihmisiä, jotka tekee sitä ja tulee aina käyttämään sitä. Right? Mutta jos me nyt niin kuin, jos me tehdään silleen, että on tiettyjä sanoja, mitä sä voit käyttää ja tiettyjä sanoja, mitä sä et voi käyttää, niin sekin on taas ongelmallinen, koska sit se on taas siitä kyse, että ketä on vallassa, että mitä sanoja saa käyttää ja mitä ei. Kyllä, mutta ylipäätään niin kuin, kyse ei oikeastaan siitä, että jos sä teet pahaa, oot sä ihan sama minkä asian puolesta sanana paha juttu. Mm. Että tota, et ei sä et nimenomaan voi BLM-protestin aikana rikkoa toisen heminkä paikkoja. Mm. Ja sä et myöskään, niinku, mutta se on protesti, jonka sivu tavallaan aikana joku on tehnyt jotain. Mm. Ja sitkin on toki eri käsittelyasioita, että oliko ne BLM-tyyppit, oliko ne järjestäjät, että oliko se joku, joka liittyy mukaan, protesti laajenee. Mm. Mutta se, sen sijaan, että sä suunnittelet alusta loppuun asian, toi ihan eri asia. Joka on mennä Capitoliin, ja rikkoa paikkoja, pölliä tavaroita, ottaa kuvia tästä jonnekin Instagramiin, niin taas niin kuin naurattaa tämän jälkeenpäin. Mut siis toi kuulostaa tosi absurdilta. Exactly. Onko se joku leffa, mitä mä katson tällä hetkellä? Olympus has fallen down. Tiedätkö se yksi leffa, missä ne hyökkäs? Niin no anyway, tulee vaan mielessä. Tota, ja sitten se, että se on niin kuin surullista nimenomaan sen takia, että et tota, et sen juuri syy on nimenomaan se politiikka, mitä Trump harjoittaa. Jep, jep. Ja sit, it's just sad. Jossain vaiheessa pitää aina taputella, tiedätkö, että hei, tiedätkö, peli on menetetty. Hmm. Tiedätkö, pitäisi oppia niin kuin, terveenä ihmisenä ja aikuisena ihmisenä, sun pitää niin kuin, jossain vaiheessa tietää, milloin niin kuin, taputtaa, että hei, tää oli nyt tässä. Se äijä ei vaan osannut ottaa älää vastaan. Se ei osannut ottaa losing vastaan hirveän hyvin. Ja joo, se on tosi ikävää, kun sä näet sitä ihmisissä, olkoon se politiikassa, tai vaikka matsissa, fudismatsissa tai nyrkkeilymatsissa, se, kun se toinen ihminen ei vaan halua hyväksyä sitä, että se on just hävinnyt. Mm. Se on tosi surullisen näköistä. Ja tässä tapauksessa Trumpilla on tapahtunut. On. Niin, ei sitä koko mielenosoitusta olisi tarvinnut mielenosoitusta. Mm. Isku olisi tarvinnut tapahtua, jos Trump olisi nyt myöntänyt. Okei, häviö tuli. Se oli, vaalit hän ratkaisi. Eikö se ole se koko idea, jos hän pääsi vaaleilla voittoon? Mm. Kansa äänesti. Seuraava kertaa kansa ei enää äänestänyt. Mm. Sä et ollut tarpeeksi enää yhtä pätevää kansan mielestä. Mm. That's it. Game over. Sen takia me ollaan demokratiassa. Ei silleen, että jos ei miellytä. Tiedätkö, sä vähän niin kuin junnuna pelasit tämän niin kuin videopelejä, sitä niin kuin undo, kunnes sä voitat. Ei se toimi oikeassa maailmassa. Niin. Häviät, niin häviät. Sama juttu, tiedätkö, itselläkin jos miettii lähteä vaaleihin, niin totta kai on ensikertalainen ja tulee semmoinen fiilis, että jee. Se on kansapäät. Jep, ja vastankäymisiä tulee aina elämässä, aina. Tiedätkö, so, et sille sä voit jotain, että miten sä handlaat sen vastankäynnin, että sille, et kun niitä tulee. Just näin. I think that's part of life. Trump, get your shit together, I guess. pack your stuff now, tiedätkö. Niin, pack your stuff, I guess. Mutta ei sille voi mitään. Toinen asia tästä niinku, asiasta niinku, kukkaruukkuun, ehkä semmoinen viimeinen asia, mitä me käsitellään, on toi tipaton. Vuosi vai kuukausi tai mikä? Tipaton tammikuu. Joo, all right. Tell me about it. Me puhuttiin tätä ennen kuin tämä podcast alkoi, että sä haluaisit puhua siitä. What's up? Joo, no sä toki pyysit, että vähän olisi kiva puhua tipattomuudesta näin niin kuin elämään liittyen, kun on erilaisia challengeja aina. Tämä tipaton tammikuu, myös tammikuun vegaanihaaste. Ja toki eräällä tavalla on kivoja, että sä kokeilet jotain uutta. Mutta sitten taas aina keskusteluissa yleensä yhteiskunnassa, kun puhuu asioista, niin jotenkin nähdään se sellaisena niin kuin tipattomuus, mitä mä oon itse kokenut, niin moni henkilö näkee se jotenkin heikkoutena. Miettii tietysti nuoruudesta lähtien myös järjestömaailmassa, jossa on aina tietysti kivoja bileitä joka kokousten jälkeen tyylisesti, ja sitten se, aja, sä et juo vai?
Ai jaa, oot sä absoluutisti? Sä et juo ollenkaan. En juo ollenkaan. Joo, en mäkään. Hyvä. Yllätys, yllätys. ja se voi olla ihan sama mikä syy. Voi olla uskontosyy, cool. Voi olla uskonnottomuussyynä, cool. Voi olla terveyssyy. Moni urheilu ei juo ihan vaan sen takia, että se ei vaikuta heidän kehoon hyvällä tavalla. Ei ja vaikuta. Tärkeintä on se, että millä tavalla sä itse oot tyytyväinen. Mulle se on tietynlainen pieni rankka prosessi siinä, että tipattomana käydä tavallaan semmoinen niin kuin nuoruus läpi. Mä vieläkään vanha on 23, mutta siis tavallaan se, niin kuin, se villein nuoruus käydä läpi tipattomana, siinä on tullut tietynlaisia tietenkin ennakkoluuloja, että sä juo, oot sä muka heikko, tiedätkö, mä vedän ykkösellä, kakkosella näin, että tiedätkö, vähän lisää sitä shottia ja muuta vastaavaa. Niin se ihannoidaan tietyllä tapaa. Ihannoidaan tosi tietyllä, tosi paljon ja semmoista perjantai-iltaa, jee. On se, että tee se, mikä sun keholle tuntuu parhaalta. Ylipäätään asian juominen, joka sekoittaa sun pää, niin mulle se kuulostaa tosi hauskalta. Mä en tietenkään tuomitse ketään, joka juo. Mä en itse juo. Enkä jois, enkä halua, että sitä tarvitsee. Mitä jos joku sanoo, että mistä tiedät, että millaista olla kännissä, jos sä et ole juonut ikään? No, mä näen yleensä sen. Tiedätkö sä sen, että kun oot Ruotsin laivalla ja sä et juo, sä huomaat aika nopeasti, että millaista olla kännissä, vaikka sä itse oot. Tuo on yksi asia, niin kuin muun yhteys sunkaan, että ei jaksa kyllä olla, että tietyn kellon jälkeen, niin sä et kyllä viihdysty sellaisessa seurassa, missä ihmiset juo. Mm. Mutta yksi semmoinen hyvä tapa ymmärtää ihmisiä, jos ne juo ja saat selvinpäin. Sä kyllä ymmärrät, are they all about. Ihmisillä kyllä on niin pieni filtteri. Se on aika semmoinen niin kuin mielenkiintoinen experiment. Kyllä. But do you want people to, haluatko sä, että niin kuin, ihmiset pystyy tehdä sen sulle? I wouldn't want that. On se toki, on sitä kerralla tavalla siinä mielessä, mutta mä en paheksu sitä, jos joku juo. Joku voi juoda monesta asiasta, ei niin kuin mun ongelma. Surun tai ilon. Niin, mä en itse juo alkoholia, enkä mä niinku myöskään halua, että se muut henkilöt, jotka ei juo, heitä jollain tavalla väheksyttäisiin asiaa. Tai stigmatisoidaan. Eli tämäkin on ehkä tämmöinen eräällä tavalla arvopohjainen keskustelu siitä, että mitä tämä juominen niinku sit on. Mm. Ja on ihmiset, jotka on pienpanimo vaikka perustajia, ja tiedätkö, ne juo makuhajuu, tiedätkö, niillä on oma tyyli juoda, joku eurooppalainen juomakulttuuri esimerkiksi. Mm. Cool! Siis ihan sama. Good for you. Niin, good for you, ihan sama, jos sä tykkäät siitä. Mä en itse juo, ja moni muu, jotka ei juo monesta eri syystä, niin se ei tarkoita sitä, että millään tavalla vähäpätöisempiä ihmisiä. Mm. Ja yksi syy, minkä takia ei myöskään juo, on se, että mikä järki mun tehdä niin kuin meditaatiota pitkään sen jälkeen sekoittaa päähän, doesn't make sense. Mm. Että jos oikeasti haluat nollata aivot parhaalla tavalla, niin meditaatio on hyvä tapa. Niin, kyllä. Ja siis ennen kuin pari päivää sitten mä olin kuuntelemassa Rich Roll podcasti, tosi hyvä podcasti entisestä alkoholistista, joka on kääntänyt elämänsä uudelleen. Mm-hmm. Ja alkoholismi ei ollut sellaista, niin kuin, mikä meille tulee mieleen, semmoinen spurgu jossain Kontulan keskustassa tai tuossa Osterilla, vaan enemmänkin sellainen, joka oli toimiva alkoholisti, että se oli niin kuin asianajaja ja sitten se joi joka päivä ja se eli sellaista ihmeellistä elämää. Mm-hmm. Niin se on tosi mielenkiintoinen, koska jos on jotain addiktioita, niin se niin kuin, siinä käsitellään addiktiot tosi hyvin. Että se on niin kuin semmoinen, että miten sä voit olla parempi versio itsestäsi. Ja sitten tuli tämmöinen yksi vieras henkilö, mä en muista nyt nimeä, mutta Briteistä. Ja sitten kertoi siinä, että miten se niin kuin lopetti, tai se kertoi sen tarinan, että miten se lopetti niin kuin bissen juomisen. Mm. Yksi bissepäivä, se ei tee sulle mitään. Mutta sitten se kertoi, että kuinka paljon se oikeasti vaikuttaa siihen. Ja sitten se kertoi myös siitä, että kuinka vaikeaa hän oli niin kuin lopettaa, kun kaikki niin kuin työkulttuurissa, come on, nyt on perjantai, vedä yksi bisse. Joo. Ja sitten se sanoi silleen, että aina se yksi bisse vaikutti siihen niin paljon, että se vaikutti sen unenlaatuun, se vaikutti niin kuin moneen asiaan. Ja sitten kun siinä menee about viikko, että sä pääset taas hyvään happeen, ja sitten kun sä oot päässyt siihen viikkoon, sitten sä vedät uudelleen lärvit, ja sitten niinku, että se on tämmöinen jatkuva kierre, mikä vaikuttaa sun fysiologisesti, varmasti myös henkisesti, mutta fysiologisesti siihen, että kuinka paljon sä jaksat ja kuinka tuottava henkilö sä oot. Mm-hmm. Että kuinka paljon sä pystyt tehdä duunia. Ja se huomasi itse, että sä pystyy tehdä paljon enemmän duunia, kun se ei juonut ollenkaan. Ja se kävi läpi. Nyt mun pointti ei ole tässä niinku ränttää ja sanoa, että sä oot huono ihminen, jos sä juot. Että jokainen tekee omat päätökset. Mä uskon sellaiseen yhteiskuntaan, että ihmiset saa tehdä oman päätökset. Mm-hmm. Ja mä myös uskon siihen, että pitäisi olla sananvapaus, vaikka mä en ole samaa mieltä, mitä ihmiset sanoo. Just
Mutta ihmiset on myös vastuussa omista tekemisissään. Mm. Jos mä teen nyt huonon päätöksen, tiedätkö, jos mä ostan nyt koko mun palkalla, tiedätkö, karkkiin, niin sit mä oon tehnyt huonon päätöksen taloudellisesti ja myös ehkä niinku, terveyden kannaltakin, jos mä en syö mitään muuta kuin karkkiin. Mutta mä uskon siihen, että jokaisella on oikeus tehdä se. Mä en ole samaa mieltä senkaan, mutta mä uskon, että jokaisella on oikeus tehdä se. Mä itse haluan niinku optimoida itteeni, että kuinka hyvä versio mä voin olla. Ja se riippuu myös siitä, että miten mä juon. Niin kuin, mitä mä juon, onko se vettä, niin kuin kokikset ja tällaisetkin on tosi huonoja mun mielestä. Mutta uni, ruoka, tiedätkö, ja toiminta. Nämä on niin kuin, mitä me ollaan loppujen lopuksi, tiedätkö, silleen fyysinen osa meistä. Mä nyt puhun niin kuin henkisestä osasta. Niin, ja sekin, että just tuolla ajatuksella, että jos joku juo, niin ei tarvii niin kuin tietenkään, on monta syytä, minkä takia joku juo. Voi olla hyvinkin olla alkoholivongelmia, että ei se stigmatisointi myöskään siinäkään auta. Mutta sitten toki tässä tipattomassa myös se kulttuurin luominen, että et ei myöskään stigmatisoida niitä, jotka ei juo. Se mittari, oot sä hyvä tyyppi, hyvä kollega, mikä sun kestävyys on niin sanotusti, ja ootko sä, niinku, pääset sä tiettyihin piireihin vaikka jossain nuorisotoiminnoissa, niin ei saa siitä kiinni, että juotko sä vai et. Mutta se tulee aina olemaan, koska me tykätään ihmisistä, jotka tekee samanlaisia asioita, mitä me tehdään. Et se on yksi sellainen asia, mitä niinku... Tiedätkö, mitä meinaan? Jos yhtäkkiä sä tykkäät kaikista mun harrastuksista ja asioista, mä oon silleen, vitsi, mä haluan hengaa tonkaan enemmän. Miksi? Koska se muistuttaa mua. Tiedätkö? Pretty much. Niin mä veikkaan, että se myös on sellainen asia, mikä niinku saa ihmiset niinku yhteen. Juoma saa ihmiset yhteen, niin se jotenkin lieventää sitä, niinku, sitä tietynlaista sosiaalista kanssakäymistä. Mä oon samaa mieltä sunkaan, että sen ei pitäisi olla, mutta se tulee aina vaikuttaa siihen, bro. Sun pitää leikkiä, että sä oot kännissä. Otat vaan vettä, tiedätkö, tai sit juot tälleen, että sä kaadan, tiedätkö, tosta sivusta pois. No tietysti ei tarvi näytellä. Voit olla sen oman Spritein kanssa siinä, että minä en juo Spritea. Juokaa te kallia, jos haluatte. Ja se on mulle ollut se, mitä mä oon omat NS-seuraelämät, onko se oikea sana, mutta silleen, että jos sä oot, että sä oot henkaamassa, jos kaikki haluaa kaverit mennä jafterille tai muuta vastaavaa, niin mun vaihtoehto on alkoholiton. Siinä se. Kyllä, mutta joskus... Ihmiset saattaa kokea tietynlaista niin kuin epämukavuutta sillä, että on toi juo Spritea. Mä juon bissee, tiedätkö, miksi toi on tolleen. I don't know. Tiedätkö, niin kuin, se on se vapaus valita. Joo, se on se vapaus valita, mutta jotkut ihmiset on in denial, ja me kaikki ollaan niin kuin omissa asioissa in denial. Mä olin kerran puhumassa yhdessä paikassa, ja siinä oli yksi henkilö, tai siinä on muutama henkilö, jotka oli niin kuin, juomassa samasta perus. Ja kyllä ne oli sellaisessa kunnossa, että ne pystyy niin kuin, käydä keskustelua tälleen. Ja sitten, että me puhuttiin urheilusta, ja sitten mä sanoin silleen, että kelaa niin kuin muslimiurheilijoita, jotka ei juo ollenkaan, niin niillä on varmaan niin kuin vähän silleen, jonkun verran parempi chanssi menestyä urheilussa, koska ne ei juo ollenkaan. Ja sitten tämä toinen henkilö oli silleen, no ei hitos ole, ei sillä ole mitään väliä, ei sillä ole yhtään mitään väliä. Mä silleen, totta kai sillä on väliä, bro. Sillä on väliä, että vedät sä suklaat ja... Tiedätkö, sillä on väli, niin miksei jollain juomalla ole, mikä on täynnä kaloria, tiedätkö, niiden kaloripitoisuus on tosi iso, ja sitten muut niin kuin haittavaikutukset fysiologisesti, niin sitten se vaan väitti siinä vastaan, että mä olin silleen, okay, tästä ei tule mitään, tiedätkö, mutta se oli mielenkiintoinen tarina, mutta hei, Gurman, onko sulla mitään muuta, mitä sä haluat droppaa tähän loppuun? Mä sanon ehkä tähän loppuun, että mä toivon, että vuosi 2021... voisi olla siltä osin parempi, että me voidaan itse reflektoida kaikki sitä, että mihin me halutaan oikeastaan yhteiskunnan menevän. Ja päästä pois semmoista vihapuheen ja vastakkaisuuden asetelmasta. Ja kolmas asia, seuratkaa tämän kaverin kanavaa, aivan huikea tyyppi. Kuunnelkaa. Aika huikea setti, mä oon kuunnellut sun aikaisempia podeja. Ja mä tykkään, kun sä tuot tarinoita esiin, jotka ei pakolla aina mene. Niin kuin näissä valtavirrassa tuo esiin. Ja mä arvostan sitä tosi paljon. Ja nyt mulla kaikille teille voitte pitää tän uuden vuoden haasteena tai ihan minä vaan. Kutsukaa 5 tyyppiä tykkäämään ja tilaamaan tämän kaverin kanava. Se on haaste enemmänkin. Tammikuun tykkäys. Tammikuun tykkäyshaaste. Se on. Tipaton ja tykkäyshaaste. Yeah. Mut siis Gurman on tosi ollut tosi mukavaa ja ilo olla sun ystävä. Ja on tosi niin kuin ylpeä susta kanssa, että mitä kaikkea sä oot tehnyt ja nyt sä menet politiikkaan. I think you're the right person to do that.
Ja tota, aina kun sulla on jotain, mitä sä haluat droppaa, niin sä oot aina tervetullut tänne. Kiitos. Kiitos. Moro. Kiitos Gurman haastattelusta ja onnea tuleviin vaaleihin. Olisi tosi nastaa nähdä äijä kuntavaltuutettuna. Eli muistakaa, jos te olette Vantaalta, niin äänestäkää my man Gurman Saini. Peace and out.